Tervetuloa For Real podcastin jakso numero 20. Onko se 20? Joo. Jesus. Eletään pyöreitä. Ja tänään on, jos ette vielä hoksannut, on vähän eri kuulonen. Ei ole päällä. Wow. Me ollaan eri studiolla tänään äänittämässä. Ja kaikki on ihan erilaista. Tänään meillä sorppaa täällä, vaan meillä on täällä Sir Bacon. Ja Pau. Alvar ja Krr. Jasper. No niin. Mut otettiin Bacon tänne, koska Bacon on ollut. Bacon on homeboy. Yes, sir. Bacon on ollut elämässä. Elämässä läsnä muutenkin, niin ajateltiin, että se on varmaan ihan hyvä vieras. Se on totta. Hyvä olla täällä. Joo, kun Sorppa nyt ei päässyt. Missä Sorppa on? Free Rona. No, en mä tiedä, missä se on. Kyllä se on Helsingissä, mutta se vaan sanoo sillä, että se ei osaa sanoa, että pääseekö vai ei. Mm. Ja sitten se vaan meni silleen, että se ei tullut sitten. Mutta Mut joo, mitä äijät? Ei mitään, aika chilli. Label-juttuja ja kaikkea muuta, mutta ihan hyvin potki. Label-juttuja, eli se on äijän duuni. Joo, kyllä. Tai sille kuulijoille tiedoksi ja kaikille muillekin, että meikä on duuni siis semmoisessa Infinite Records-levyyhtiössä, aika tuore ja tälleen näin. Niin meikä siellä vähän Run the Things ja tälleen näin, niin label-juttu. Niin, label-juttu. Mä mietinkin silleen, menin kattoo, ketkä käynyt mun TikTok-profiilissa, näkyy Infinite Label tai The Records. Mä olin who the fuck is that guy? Menin vaan kattoo, sitten mä is me. Mulla oli semmonen fiilis, am I getting scouted tai jotain? Sitten menin kattoo, että se olikin vaan tää. Ei vitsi. Tuu vähän tänne. Joo. Mut meillä on eri tämmönen mikseri täällä, niin me voidaan laittaa tämmösiä. Ai. Se on tää goofy juttu. Tää on vähän niinku heinäsirkat. Joo, toi oli joku... Hei, me pois päältä. Toi on joku Lidli-versio kyllä niissä heinäsirkat. Jep. Toi ei natsaa kyllä. Lidli yleensä natsaa. No siis joo, Lidli natsaa ihan paskut, mut... Don't worry. Älä huoli siitä. mun mielestä toi on vähän muutenkin meemi juttu, jos jossakin podcastissa käytetään noita. Tommosia efektejä. No offense. Siis kelaa sä heti kun paskan läpään, niin. Mut jos sä heität siihen perään tämmösen... No, toi on huono esimerkki. But you get me. It makes it funnier. Musta on vähän AK. Yeah. I mean, se on vähän... Eiku hetkinen! Huh? Mulla tuli kunnon throwback. Siis mä oon kuullut jotain suomalaisista podcasta, missä niinku varmaan on ollut legittää samaa mesta. Yeah. Siis kun nää kaikki on samat äänet, siis jopa vittu tää. Okei. Okay. Se varmaan nauhoitettiin täällä, mä veikkaan. En mä tiedä, random ääniä. Shoutout. Shoutout äänet. Mm. Shoutout joku podcast. Alvar, mikä meininki? Väsyttää ihan hirveänä, mut kaikki on hyvin. Etin uutta kämppää ja tälleen. Come on. Meinaisitko sä vielä muuttaa saman kämppiksen kanssa vai? Ei, ihan niinku yksiöön. No niin. All by yourself ja kissa. Mm-hmm. Löytyy, no en mä ala tässä nyt droppaa at, mut löytynyt muutama hyvä paikka. Joo. Natsaa. Espoo. Ei. Jos mä muutan, niin keskusta-alueelle, koska I'm down with yhden tunnin bussimatka. I'm down with it. Ajas tuolle töölöläinen. Maybe. Jumma, eli vaan du. Mun mielestä natsaa asua silleen... Mä oon kuullut tätä paljon muutenkin, että silleen natsaa asua vähän idässä päin, silleen... Tai vähän lännessä päin jossakin silleen. Mut se on semi-holleella, koska silleen asuu metron varrella. Mm. Niin silleen metro kulkee siinä. Ja sitten saa olla semmossa omassa rauhassa, omassa kuplassa vähän silleen... Ainakin mä nautin sitä tosi paljon tämmösenä juntti-oululaisena, että on niinkö silleen luontoa kuitenkin siinä. Mm. Joo, mulla on vähän sama. Meikä muutti sinne Espooseen, niin mun
asun vähän semmoisen metsän keskellä, mutta siinä on se oranssi linja kuitenkin, niin sit mun takapiha näkymä näyttää ihan melkein tismalleen samalta kuin mun lapsuuden koti, niin kun ikkunassa katsoo ulos, mä sillä, jee, täällä on hyvä miehen olla ja tällainen. Niin. Ja mulla nyt kun kesää tulee, niin siihen mun takapihalle aukeaa semmonen metsässä on semmonen aukio, iso aukio, semmonen ympyrän muotoinen, ja sit siinä on vaan kalliopinta. Damn, kesällä. Siihen vähän äänittään podcastia. Mä olin just sanomassa. Retkituolille ja silleen paistetaan jotain makkaraa samalla. Aijaa. Mä itkisin varmaan onnistasin podcastin aikana. Come on. Life good. No, mutta tiedätkö, siis, silleen, kun tulee niin semmonen vaatimaton olo, kun sä oot jossain luonnos. Make fucking sausage. Come on now. Jep. Silleen, tuntuu, että oikeastaan silloin, kun on luonnon äärellä, niin tuntuu vähän silleen, että kuin silleen pieni ite on. Yeah. Maailmassa on silleen, tulee niin semmonen, että ei tää nyt silleen kaikki pyörekkää mun ympärillä. Just näin. Siis luonto on vitu jees. Mä saan tosi paljon mielen rauhaa silleen, no jos mä nyt mietin, kun mä oon ollut täällä, ja mä oon käynyt Oulussa, niin se on niinku se different man, no stress. Totta. Joo, ja eihän periaatteessa ihmistäkään ole tehty minkään semmoisen melusaasteen niin kuin keskellä alueita. Se on just se, että mä uskon, että saa vähän semmoista oikeasti niin kuin rauhoittumisaikaa, ja kaikki semmoiset viihteet ja ärsykkeet on niin kuin poissa, niin silloin alkaa tulla jotain niin kuin real juttuja niin kuin oikeasti. Ja siksi mun mielestä just silleen, että se on siisti, kun jengi musossa lähtee vasaa vaikka jotain albumeita johonkin silleen ihan skutsi. Joo. Vaikka Kanye, se menee sinne tiiäks vuorille ja tälleen näitä. Oliko se silleen, että kun se muutti sen Henny-keissin jälkeen tonne jonnekin Havaijille tai jonnekin, niin se teki yli koko albumi melkein siellä jossain ihan. En mä tiiä. Siis mikä Henny-keissi? No siis se oli se Tyler Swift hommakin, se stormasi sinne lavalle. Niin, joo. Jengi, me oltiin aika nuoria silloin, mutta jengi... Eikö se ollut Wyoming tai jotain? No silloin siellä sen ranchi, mutta mun mielestä se oli silloin, se muutti, niin tuli jonnekin Filippiin, että Havaijille tai jonnekin tommoseen mestaan. Se oli hetken niin ihan gaan, kun jengi vähän kansaloi. Peruskaan ei. Mutta toi, mä käyn jonkun verran Rukalla sille basically samaan verran kuin mä käyn Oulussa. Jos mä käyn Oulussa, niin sä käyt Rukalla. Niin, sille paitsi kesällä kautta syksyllä sitten en käy ollenkaan Rukalla, koska siellä ei oo mitään sillä. Turha siellä Monomesta käydä. Aina. Niin, shoutout Monomesta. Niin mut siellä just silleen, vaikka mä menen sinne 100% pelkästään töihin, niin ei se tunnu siltä. Se tuntuu siltä, kun mä oon ollut siellä vaikka viikon, mä oon tehnyt joka päivä 9 tunnin työpäivä silleen, että mä oon kuollut illalla. Mutta kun mä tuun sieltä pois, niin mä oon niin silleen refreshed. Wow. Ja tiedätkö, rauhoittunut ja se on tosi jännä, vaikka siellä on semmonen ihmiskaos ja tälleen joskus pääsiäisenä, niin huhhuh, mä silti tuun sieltä silleen niinkö freshinä takas. Koska on silleen, sä oot siellä ihmisten ympärillä, jotka nauttii elämästä. Yeah, niin ei kukaan tee sillä töitä tai silleen. Sä oot ympäröimänä levoilmapiiri semmonen. Sillä mä vaan mietin, että miten sä voit tulla sille iloisesti ja rauhallisena, ei väsyneen 9 tunnin työpäivän jälkeen sille. That could not be me. No mut se ei edes riitä se 9 tunnin työpäivä, koska 9 tunnin työpäivän jälkeen aukeaa yleensä bisse ja sitten aukeaa toinen, kolmas, neljäs, viides. Niin, no okei. Okay. Niin sit sä unohat, sä olit töissä. Sit lähdetään klubille. Klubilta tullaan aamu yleensä silleen aika ajoissa, 3:00 yleensä nukkumassa mökillä. Ja sitten siitä 8:00 herätys ja hyi vittu. Duuni. Sitten, no itse asiassa pääsiäisenä saattaa olla 12 tunnin työpäivä. Ai. Siellä 12 tuntia siihen taas duuni, sitten taas. Käyt nopee, joo. Sit sä unohat, että sä oot tullut töistä tänään. Ai. Viikkoputken tollaista, mitä jos? Kuolisin. Niinku luultavasti oikeesti. Varmaan niinku johonkin alkoholimyrkytykseen jo toisena päivänä. Joo. Ei voi suositella tota kyllä kellekään, mutta mä olin laittamassa. For real, promottaa terveellisiä elämäntapoja. Joo, yep. Don't drink.
Tai drink water. Come on, Fiji. Juokaa vettä, koska se on tervettä. Ui. Mut tota... Sellaiseks tota... Mä oon oppinut tässä elämässä. Come on. Mä oon seurannut mun broidi jalanjälkiä ja muitten sellaisten rukan työntekijöiden tapoja, miten siellä tehdään, miten siellä eletään. Mm. Ja vuosi sitten mä tota jo vuosi sitten huhtikuussa mä menin rukaalle ja mä tutustuin siellä sille enemmän tota mun nykyisen tyttöystävää. Ui. Ja sitten mä unohdin, että se oli rukaalla. Mä olin hetken silleen. Yeah. Ja sitten tota, se on sille illalla, että joo, että tänään niin kuin silleen, että tänään mennään baariin. Sitten mä oon, että en mä halua oikein ehkä lähteä sitten. Ei kun lähetä. Sitten mä oon, että okei, lähetään, mutta mä en sitten juo mitään. Ja se oli monta päivää silleen putken, kun mä sanoin, että mä en juo mitään, mutta sitten miten käy? Silleen, en mä edes halunnut, mutta se vaan tapahtui. Joo, ja sitten kun jengi tarjoaa. Toi on pahin, siis on toi pahin. On pahin. Koska sille, jos sä et ota, niin se toinen ottaa tunteja. Sä oot niinku as disrespect. Sit sä oot silleen, bro, mä en vaan juo. Niin. Mm-hmm. Sit se vaan kääntyy. Sä oot silleen, vittu, se on kalja, bro, I don't drink that shit. Yeah. Ja toi on kyllä hauskaa, tai outo toi tunteeseen ottamiskulttuuri, tai silleen, että musta tuntuu, että muualla saattaisi olla enemmän toleranttia, mutta sit toi on kyllä, toi on paha, koska se ympäristö, niin sen aiheuttavat influenssit, niin tosi helposti tulee semmoinen niin ryhmäpaine ja kaikkea muuta. No, siis, joo, varmasti joillekin, mutta mä mietin silleen just alkoholisuhteisille, joku tarjoaa mulle jotain vittu absintishottia, mä sanoin, bro, mä juon pari kertaa vuodessa, mä otan ton shotin. Mä herään vittu kuusta, bro. Nah, toi ei natsaa. Veli Venuksessa. Joo. Koska silleen, mä oon kaksi kertaa tehnyt se virhe elämäni aikana, että mä oon ottanut absinttia. Ei. Juokaa vettä. Mä oon kerran juonut absinttia. Se oli mun... Ennen mun... Ensimmäistä semmoista suomikeikkaa. Okei. Okay. Helvetin hyvä idea. Kun on tota... En name droppaa mitään artistin meininkejä, mut kun on meininkejä. Joo, silleen. Siis siinä oli keissi kyllä oikeesti. Silloin se oli mun broidin sen aikaisen tyttöystävän järjestämä silleen synttäribileet. Ja se oli niinku yksityistapahtuma tällaisessa klubilla Oulussa. Mm. Ja sit sinne piti tulla Isaac Elliotin esiintyy. Joo, mä muistan tän keissi. Joo, siellä mulle sanottiin, että tuuks lämpää Isaac Elliotia. Mä menen sinne ja mun ihalle, milloin se ei tule, sit mun sanotaan, että ei se oo tulosta. Vähän oma keikka. Ei vaan sano peace. Sit mä olin silleen, ait, headliner. Meitsi. Headliner. Se ei lees. Joo. Mä sanon, Isaac Kelly tulee ja täs mä oon. Joo, mut ei silleen, mä tein englanniksi musiikkiin nimellä T-Nex. Joo, niin tota, siinä oli sellainen keissi, että meidän niinku räppi tällainen porukka, pojan paukarot, piti esiintyä siinä aluksi. Ai vittu. Mut se oli silleen käytännössä vaan minä ja Topi. Ja sitten tyyli Sorppa oli heittää jotain tuplauksia sinä tälle. Come on. Ja sitten oli niinkö, se oli niinkö pojan paukarot plus Rono-keikka. Come on. Ja se oli silleen, me oltiin julkaistu jotain ihan ensimmäisiä suomi-biisejä. Mulla ei edes ollu vielä suomalaista niinkö tuotantoa ulkona. Eikö se ollut pojan paukaroissa? Oli. Okay. Silleen niit räppi-kollektiivi. SoundCloud. Joo, semmoista meemiräppiä oli pihalla. Sitten me esiinnettiin sillä. Ja sitten sen jälkeen tuli T-Nex. Mutta alter ego. Joo. Mut sitten, meille vaan sanottiin kohta sieltä klubilta, että joo, että teillä pitää nyt lopettaa. Että niinku silleen, ei sen takia, että olisi vetty jotenkin väkisti, vaan sitten ne oli vaan silleen, että nyt pitää niinku lopettaa täällä. Että tota, tänne on tulossa joku tai jotain. Me oltiin alaikäisiä ja ne vaan sanoi, että meillä pitää niinku lähteä pois täältä. Okei. Okay. Oli kunnon, ei ollut luvat ehkä kunnossa. Joo, joku oli tehnyt teostoilmoituksia ja oli silleen, hold up. Mutta en mä tiedä, mikä se oli keissi. Tiedäkö? Sitten me lähdettiin sinne pihalle ja mä heti jonkin mun Snappi My Storyin kunnon räntit sitä mestasta. Ja sitten jengi oli ihan silleen, joo, poista näppi. Mitä muuten T-Nex meinas? Tai mitä se niinku, se on Maltan kielellä 12. 12. Millä kielellä? Malta. Okei. Okay. Tota, ja se tuli siitä, kö... Mua aina sanottiin, että mä oon niinku 12-vuotias. Sen takia, kun mä oon aina ollut meidän porukan nuorin. Yeah.
niin jengi aina sille ajatteli, että mä en ikinä sille oikeasti täytä vuosia. Joo, joo, joo. Kaikki muut vanheni, mutta mä olin aina 12. Ei, mä hyffaan toi. 12. Joo. Tai just toi läppä, että joo, mä lupaan tää ihan vieläkin mun silmissä 12. Joo, niin, niin. Mut sitten kaikki on aina ollut silleen, että mä oon niinku vanhimman oloinen ja tälleen, että mun kaverit on aina ollut mua vanhempia. Niin sitten ne on niinku tavallaan pitänyt mua vanhempana, mutta ajatellut samalla, että mä oon 12. So yeah, that's weird. Ja sit mistä se Malta tuli? Olit sä chillaa vaan Maltalla? Sit tämmöset... Mä en oo ikinä käynyt Maltalla. 12 mutta, kilsaa. Tekis mieli heittää kun kunnon cap story tähän, yeah. Miksi just Malta, mut yeah. Mä kirjoitin Google-kääntäen 12 etin jonkun siisti sana. Millä kielellä tulee joku siisti sana? Oisit heittänyt vaan kun freestyle, joo, mä olin Maltaan. Mä eksyin, mä olin kävellyt 12 000 askelt, sinä päivänä oli Poliisit pull up as 12, mä vaan olin silleen, mitä? Teenex? We don't fuck with 12. Mä olin 11, mä täytin suoraan 13. We don't fuck with 12. Yeah, yeah, yeah. Fuck the po- no joo niin. Vitsi. Sorry, alterago vähän. Bit too political. Alterago pääs valloille, I'm sorry. Oh mä tulin suoraan siis Tampereelta taas podcastiin. Tampere. Bro, respect. Mitä? Respect. Siis tuo respect sille, että sä olit ajoissa täällä Tampereelta, kun mä en Malmin kartan. Mut mä oon tullut sikaa monesti suoraan Tampereen. I know. Tää jopa ei oo new to the game, se tietää. Se tietää, mitä tänne tulee. Nää asiat on aikataulutettu tarkasti silleen. Mä tulin Tampereelta tänne podcastiin. Mä nukuin bussissa melkein 2 tuntia putkeen. Se oli crazy. Onko se niinku kaikki, mitä sä oot nukkunut viime yönä? Ei. Okay. Kyllä mä nyt silleen... 2 jälkeen mä menin nukkuun ja mä heräsin 8:00. Sitten mä olin silleen, että bussissa mä nukuun sitten. Mut ainut mikä siinä niinku silleen meinas tehdä keissit mun unelle oli se, että aurinko paisto. Siis tuollahan on ihan crazy keli tuolla pihalla. Niin, aurinko paistui mua silmiin. Mulla oli siis pipo mun silmien päällä ja siinä aurinkolasit vielä päällä. Että mun aurinkolasit oli pelkästään pipon päällä ja pipo silmille. Mä koitin vaan silleen peittää, että mistä ei pääsis aurinkoa mun silmiin. Yeah. Toimikaa ihan jees. Mä nukuin 2 tuntia bussissa. Ja bussissa on oikeesti vaikea saa unta. Se on kyllä totta, paitsi meikäläiselle. Mun mielestä junassa on paljon pahempi saa unta. Junassa on vaikeampi. Se on vittu mahdoton. Mä en tiedä, joissakin junissa on silleen, tiedäkö hyvin, että saa kää semmoselle ikkunalaua. Joskus sattuu sellainen spotti, mutta yleensä ei. Yleensä ei. Siis noi perusvitu siit junas on ääs, mut ne, mä en tiedä, onko se niinku ekstra luoka vai mitkä ne on ne vähän smoothimmat. Se ravintolavaunu yläkerta. Joo, jee. Siis mä menin mun äidin miehen kanssa silleen Ouluun niissä paikoissa. Mä olin vaan silleen, oh my god, this is comfy as hell. Mä haluun nousta tästä. Joo, siis mä vaan olin silleen, että joo, miksi mä en ole tiennyt ennen näistä. Silleen, silloin kävi intin, niin silloin tietysti me oltiin aina siellä ylhäällä, mutta ei sille ikinä tajunnut. Mutta kun mä kulin sen paskan matkan sille niillä paskoilla penkeillä ensin, ja sit niillä hyvillä, mä olin silleen, fuck this Porsche. Back. Joo, sit mä menin kuitenkin heti ensi kerralla. Niin, piti nöyristä. Joo, mä en oo ikinä testannut niin. Ja ei, ne on hyvät. Eikä ne, se on niin paljon kalliimmat. Tai se on niinku siin ravintolavaunu yläkerta, se ei niinku oo ekstra luokka, mutta se on niinku jo... Se on joku komfiluokka. Lisämaksullinen paikka. Jep. Toi on hyvä. Sit sieltä saa kahvia, teet. Okei. Mä kävin sippaa vaan teetä. Okei, hullu story muuten, toi, kun mä menin maanantaina Tampereelle, niin... Tarvitaan tyyntyyn. No aluksi silleen viime kerralla, kun mä menin Tampereelle, ei tällä kerralla, vaan viime kerralla, kun mä menin Tampereelle, niin mä menin junalla, ja siis mulla kesti Espoosta, eli duunista, Tampereelle, oliko se 6 tuntia? Mä aluksi olin siis siinä rautatieasemalla, Joo, oot kertonut. Ja. Tiedätkö, mä olin silleen, että joo, juna lähtee 35 yli. Mä menen siihen nyt. Sitten mä menen, että ei tässä ole sitä junaa. Sitten mä katon, se lähti 25 yli. Mä olin myöhästynyt sitä junasta. Ensimmäinen kerta elämässä, kun mä olen myöhästynyt junasta. Ja ei siinä mitään. Mä katon seuraava juna, ostan uuden lipun. Hyppää siihen. Itse asiassa en hyppää, koska se lähti tunnin myöhässä. Siis se siirtyi koko ajan se lähtö siinä VR-sovelluksessa. Ja se lähtee tunnin myöhässä. Mä vallankaan siellä pihalla ja...
se koko ajan vaan siirtyy silleen pikkusen, että mä venaan vaan siinä. Tuo on varmaan niinku pahin silleen, sä ootat niin. Ja ne vaan silleen, nope. I don't think so. Sitten se juna tulee, päästään lähteä. Se juna pysähtyy tunniksi Pasilaa. Why? Siinä otettiin jotakin kärryä kyytiin tai jotakin siihen letkaan messiin. Voi. Tunti. Toi paraskin se menee niinku ihan tyyli 5 minuutin matkaa eteenpäin. Joo, niinpä. Sit jämähtää. Jep. Ei oo päässyt pois. We're not making it now. Ja se oli jotenkin ihan crazy. Sitten... No en mä edes tiiä. Siinä vaan kesti tosi kauan, että mä pääsin sinne Tampereelle. Mut nyt se story vielä tästä, kun mä menin maanantaina, niin mä hyppään onnibussiin. Koska onnibussit on halvempia entä junat, yeah, todella paljon. Monesti saa onnibussin 4.95, totta, 4.65. Silleen, kun mä tajusin tuo onnibushäki joskus. Mm. Oulusta Helsinki 15 euroa. Bro, fuck it, 9 tuntia kärsimistä, bro, 15 euroa. Mm-hmm. Mm. Bro, I'm paying that shit. Sä voit nukku, sä voit katsoa Netflixin, sä voit lepää. Joo, silleen, se ei ole ikin sille oikeasti täynnä. Eh. You can always find yourself a place. Kyllä noi on täynnä. No. Mä sen verran sanon. Nykyään joo. Joo. Korona-aikana ei niin, mutta nyt ei oo. No, nyt voi olla vähän different. Jengi tajunnut saas. Mä ostan siis aina onnibussissa niinku ekstra jalkatilallisen paikan. Se on 2 euroa lisää. Mä aina ostan sen. Jäbä on kyllä pitkä jäbä kanssa. Mm. Silleen mä oon ostanut sen, ei auto bro. Joo, liian pitkä. Pitempi. No mut tiedätkö, sit se on niin tiedätkö... Äijä on väärässä bussissa, sun pitäisi olla NBA-bussissa. Se on niin big baller move, ostaa se 2 euron lisää siihen, niin sun viereen ei tuu ikinä ketään, niin sit sä voit olla silleen vinoittaa vielä siinä. Mut niin se juttu nyt, niin toi ajettiin silleen eri linjalla, toi onnibusmatka. Se oli Valkeakosken linjalla. Eli semmonen yksikerrosbussi, mut siinä oli keskellä sitä bussia semmonen 4 hengen paikka, missä on pöytä välissä. Joo, no vitun leijät. Joo, sit mä pääsin ekana siihen bussiin. Mä en tiedä, miksi kukaan ei niinku kävely sinne, mä vaan katsoin, että jaa, tännehän pääsee jo. Mä vaan menin sinne ja kävelin vaan sen jono ohi siitä, mut sit mä menin suoraan siihen paikalle ja mä vaan toivoin, että please, älkää tulko kukaan muuta. Please! Kukaan ei tullut siihen, mä olin yksi siinä, mulla oli läppäri siinä. Meitsi väsäsin jotain biittiä just siinä. Sitten yhtäkkiä bussi laittaa hätäjarrut keskellä motaaria. Mun läppäri lentää siitä pöydältä suoraan siihen vastapuolen penkkeihin. Ja mä läsähän siihen pöytään silleen niinkö, että mun alavatsa osuu siihen pöytään. Ja mä vaan kaaju siihen pöydän päälle silleen. Ja sit mä vaan näen, kun mun vieressä lentää oranssi monstertölökki ja mun jalakoihin tömähtää jonkun laukku tuolta penkkiä alta. Sit mä vaan olin silleen, mitä vittua. No mut ajettiin kolaari. No niin. Huh? Brody Foltas. Se bussi ajoi kolaari maanantaina. Valkeakoskella. Droppasin vaan sen linjan. en mä usko, että se oli siitä bussistakin. Mut siihen tuli siis joku siihen eteen silleen, tiedäkö vaihtokaistaa tai jotain. Oisit finess. Se on tietokone hajous, vaatteet repeys, monsteri hajous. Get this money. No, no. Mut se oli vähän silleen, että mitä. Siis silloinhan oli ihan hirveä keli, oli se kun ollut miimus. Ja damn. Sit se oli silleen, mä en hetkeä edes tehnyt mitä, mä vaan lagasin sitten silleen, että mä pitti mun läppäristä kiinni, sitten kun se päästin takaisin liikkeelle siitä, mä en jotenkin silleen enää uskaltanut tehdä mitään. PTSD bro. Joo. Vähemmästäkin. Niin, ja sit päästään Lempäälään, eli ihan kohta ollaan Tampereella. Bussi pysähtyy tien laitaan. Kuulutetaan. Täällä on sattunut kolari, siis siellä tiellä. Mä mietin, again? Että täällä tiellä on sattunut kolaari, että tämä motaari on kokonaan sulettu. Että me ei luultavasti ihan hetkeä olla liikkumassa tästä. Sitten mä oon silleen, bro, mulla kesti viime kerralla 6 tuntia Espoosta Tampereelle. Mm. Ja se tapahtuu taas. Ja no, ei siinä mitään. Mä katson uutisista. 10 autoa samassa kolaarissa. 10 bro, ketjukolaarissa. Movie. Siis mä en tiedä, sieltä oli joku 20 tyyppiä lähtenyt sairaalaan ja silleen... Oh my days. Siis kunnon ketjukolaari. Joo, joo. Toi, siis se uutisotsikko oli, että 10 autoa ketjukolaarissa. Aika rare Suomessa. Niin.
Mut silleen ei siinä ollut, ei ollut vaatinut ilmeisesti ihmishenkeä kuitenkaan. No niin, kiitti. Onneksi, mut tota... Joo, päästiin siitä sitten... Oletko me 1,5 tuntia siinä istuttu? Hmm. Kysymys. Joo. Onko Begikin ollut kolarissa? No... Se paikkakunta lasketaan myös. No, mä en oo... Mä en oo... No oon mä vähän, mä oon ite töytässä jo pari kertaa. Tai me oltiin itse asiassa, vitsi, tää on vähän nolostori, tää oli vitsi. Tää oli justiin tota, justiin vähän aikaa sitten mentiin tota, minne me mentiin, Rukalle. Rukalle. Ja, voi pylly. Ja sitten tota, me oltiin, mä en ollut ajanut niinku, mä oon asunut täällä ja Tampereella, niin mä en ajanut autoa hetkeen, en varsinkaan niinku manuaaliautoja tällainen. Se oli ihan ok, kaikki niinku meni hyvin ja mä sain sen auto haltuun ja me Seinäjoelta lähdettiin ajaa tota, lähdettiin ihan sitten joskus 5 aamulla. Ja mä oli niinku vähän kevyet, tuu huonot yöunet siinä ollut alla ja tälleen näin. Ja tota, no mä ajattelin, että ei, kyllä tää menee hyvin. Ja sit mä lähdettiin niinku ajaa sieltä ja tota, mä olin ihan silleen, se meni, se starttasi ihan hyvin. Sit mä lähdettiin ja tota, mä ajoin niinku mun friendin perässä sit, mä en muista mikä se automerkki oli, mä en ala droppaa mitään, mutta tota, ajoin mun friendin perässä. Tulee eka risteys motorin jälkeen, missä stop-merkki. Mun aivot jotenkin completely ignoraa se stop-merkki. Ja sitten tota, mä oon silleen, joo, kyllä toi mun frendi ehtii tosta. Sitten mä katson näin tonne jonnekin sivulle. Sitten mun frendi oli vieläkin siinä, mä silleen, oh shit. Ja sitten mä jarrut pohjaan, mä pikkusen töytäsin sitä perää. Ja sitten tuli vähän tota, vissiin piti kova takapuskuri vaihtaa. Mutta, oh, tota, mutta tota, tämmönen aiheutui, joten lapset, olkaa tarkkana liikenteessä. Ei lapset, mutta nuoret aikuiset, olkaa tarkkana liikenteessä. Kattokaa aina stop-merkeissä ja olkaa niinku tarkkaan. Siihen, mutta joku 12V kuuntelee tätä suoraan ajan autolla. Se, oh shit, I can be driving. No ei, mutta toi oli, niinku, toi oli semmonen niinku, ano, oppimisen paikka taas, mutta se oli ihan ok. Ei ollut noin dramaattinen story kuin Lars Kuhnilla, että ei jäänyt 20 äijää tota, jumiin minnekään, mutta kyllä sit tota, opittiin kustannuksen kautta. No niin. Että Alvaro, oot sä ollut? mä oon ollut itseasiassa yhdessä kolaarissa, mutta mä oon ollut varmaan vittu 2-vuotias. Et silleen, mä vaan muistan, että kaikki huutaa. Autos ja niin kuin silleen, loppujen lopuksi oli vaan silleen, että se auto vaan luisui ja osuttiin johonkin vittu, johonkin, yeah. Silleen, nothing major, että mun päässä on semmoinen kunnon, että sä titaani, mutta sit äijä on ollut 2 vuotta siellä autossa, oh shit, se on oikeesti vaan mennyt sinne näin se auto, I was, oh we die now, auto mukaan pyöriä, yeah, yeah. Joo, se on, että silleen, God bless, mä en ollut missään ja vastaavaa. Mutta on ollut monta kertaa lähellä, että sille en droppa nimiä, mutta mun yksi läheinen kaveri, sillä oli beefi sen tyttöystävän kanssa, äijä jopa sanoi, bro, jos mä vaan ajan tuohon puuhun, no. Mulla on motaarilla, mä oon silleen, yo bro, pysähy ensin, let me get out, mm-hmm. Ja sit sä voit ajaa puuhun, jos sä haluat, mut don't do it right now, man. Toi aina. Älä ikinä friendin kyllys, joka on heartbreak. Ei, bro, mä... Sä ehkä kuulit, sieltä lähtee se Post Malonein biisi soimaan, ja sitä silleen, bro, mä en tiedä, onko tässä elämässä? Ei, ei, siellä soi vittu Suicide Boys. Mä olin just sanomassa, että Suicide Boys on pahaa. Siis tää, kun mä ajatan motarilla, varmaan legit lähemmäs 200, siksi en ropannut nimeä. Ja sitten äivä se, mitähän tapahtuisi, mä en tuohon puuhun, tai niinku tuohon suuntaan. Mä vaan käännyin silleen vänkeripaikassa, bro. Not today. Today. Niinku silleen, mä olin vaan silleen, ei bro, oot sä niinku silleen, you for real? You good? Sit se vaan silleen, joo, en mä nyt tosi ei, sama. No, yeah. Älä aja auto, jos oot eronnut. Mm. Ainakin niinku heti. Mut toi on opetettu silleen ihan autokoulussakin toi. Oikeesti. Että ei saa ajaa silleen, jos sun tiekki, jos painaa mieltä. Mm. Silleen tosi paljon tai jotain on vähän silleen mielen päällä ihan liikaa asioita tai semmonen tunnevyöry. Mm. Ei meillä opetettu mitään tommoista. Aika hyvä huomio. En mäkään. Siis shout out silleen, joka on opettanut. Ehkä saatan muistaa. Onko sulla ajokortti? No mulla oli 2 ajotuntia vajaa. Tai niinku silleen. Mä olin menossa inttiin, mä olin sen naan. Mä en halua joutua kuskiksi, että mä oon hankkinut sitä. Aha, Broid oli just menossa sinne tunnille, missä olisi opetettu. Ja sit autokoulu dropout. mulle intissä sanottiin, että tota, mä olin siis autokomppaniassa. Niin tota, mulle sanottiin, että joo, että oli joku sille haastattelu, ja sit mut kysyttiin, että tiedätkö sä, että sulla on täällä niinkö tällä joku rikos tehtynä tai jotain tällaista sanoa. Sitten mä olin silleen, bro, puhukitaan nyt siitä, kun mä varastin joskus junnuna irtokarkkiin kaupassa, mistä tää puhuu tää? Sitten mä olin silleen, siis se ylinopeussakko. Sitten, joo. Rikos. Joo, sit se oli silleen,
joo, hyväkö myönsit tämän mulle, että hyväkö myönsit tämän mulle, että joo, se on just tämä, missä mä puhun. Sitten mä olen, niin. Sitten olet, joo, mutta ei silti ole mikään kuskikortti pois pöydältä, että täällä näkyy nämä sun ajotestien tiedot, että sun autokoulu on mennyt silleen, tai nämä jotkut ajoharjoitukset, mitkä lie ajokoulujutut, on mennyt silleen paremmin, mitä menee silleen jonkun silleen yleisarvon yli silleen. Joo, above average driver, let's go. Jotain tällaista. Niin, tota. Mario Kart hommi. Mut mä en missään vuosi siis halunnut kyllä kuskiksi. Niin joo. Kävi. Ei käynyt. Eikä. Mä en halun mennä kuskiksi, mut silti laitti 2 kertaa. Ja tornarin mukaisen vieläkin huota mun sukunimen autokursseille. Siis kun mä olin päässyt Intistä pois, niin siellä vieläkin oli huuttu mun nimeä. Niin kuin niillä, että alokaiset nönnönnö. Ja sit mä olin vaan se, ain't no fucking way. Ei, niin kuin silleen, kyllä mä ymmärrän P-kauan. Totta. Et sille mut laitettiin kuskiksi, mut mä menin puhua kapteeni. Okei, okay, you know what? Fuck Inti talk, man. I ain't talking about Inti. Mä mietin hetken. Nää. Ei me tarvitse puhua sitä. Nah. Joo, fuck the place. Joo, tää ei oo Inti story. Ei. Hei, mennäänkö me aiheeseen? Joo, kelaattiin, että me oltiin siis kolme, ketä ollaan tässä. Niin me oltiin tossa joku aika sitten, pari kuukautta sitten, mitä siitä nyt on aikaa. Me oltiin studiolla 300 ja meillä oli hirveä siis keskustelu siis silleen, meni ihan jauhamiseksi koko musiikin. Siis olisipa ollut mikki silloin nauhoittamassa. En mä muista mihin mentiin, mutta mentiin tosi diippeihin. Me puhuttiin oikeastaan uskonnosta silloin, mutta mä kelasin, että voisi tänään vähän silleen miettiä niinku uskomista silleen laajana käsitteenä. Etkö silleen... Mä uskon, että se KFC, mikä tulee olemaan tämän podcastin jälkeen, tulee olemaan vitu hyvä. Mikä? KFC. Mä en ikinä syönyt KFC. Oot sä menossa? No, bro, I'm running. Uskomisessa puhe ollut. Ei pitäisi olla Chick-fil-A. Ei Suomessa ole, bro. Chick-fil-A ei, se on jenkeissä. Exactly. No niin, mulla alkaa työt tossa silleen 4:00. Niin mä menen sinne. Mä olin kysymys, haluaisit tulla mukaan, mutta mä muistin, että missä on duunis. Joo. Sä voit tulla mukaan, jos haluat. Mut niin, uskomisesta. Mä salen meen sinne työpaikalle, ja sit mä syön siellä. Mäkin menin sinne, kos. Yeah, free food. Yeah. Mut joo, uskominen, tosi tärkeä asia kaikilla ihmisillä. En puhu uskonnosta, vaan uskomisesta ylipäätään. No mun mielestä mihinkään. Usko ihan sama mihin, se on niinku tosi tärkeä. Se on se lähtökohta. Yeah. Niin. Esimerkiksi... Miten sä saavutat mitä, jos sä et usko siihen? Exactly. Sillä kun sä aloit musa-uraan, DJ Khaled, niin... you gotta believe in yourself. You the key. Yeah. Mut siis silleen... No jos miettii konseptina näin. Beige yes, sir. Aloittaa rappiuransa. Semmonen, okei, 12-vuotias Beige aloittaa rappiuransa. Niin se on se, joka uskoo itseasiassa. Nobody else is believing at you at that point. Sen takia niin. Sun pitää uskoa. Niin. Mulla vaan kävi silleen, että mä en uskonut tosi pitkään, kunnes... Aika moni uskoo muuhun, että mä olisin, hei, vois alkaa uskoa itse, niin tää vois olla ihan hyvä juttu. Tietäks, miten mun rappiura alkoi? No. Mä tulin uskoa. For real? Legit, joo. Oikeesti? Mä oon niinku, en mä tiedä, miten kaikki tietää, mut mä oon niinku kristitty, tai mä uskon Jumalaa, uskon Jeesukseen. Ja itse asiassa ennen sitä vaihetta, niin kyllä mä oon niinku musiikillisesta perheestä tälleen, mut mä en alkanut duunaa rappia ennen kuin mä tulin uskoon, koska musta tuntuu, että jotenkin ennen sitä mulle ei jotenkin, Mä en uskonut, tai musta ei tuntunut siltä, että mulla olisi ollut mitään sanottavaa. Tai tälleen näin. Se oli perus sellaista, niin kuin, kun mä olin jotain freestyleja joskus heittänyt. Niin. Mutta sitten kun mä tulin uskoon, niin tavallaan se usko, mikä tässä kontekstissa mulle tarkoittaa niin kuin elämän tarkoitusta, niin musta tuntuu, että kun mun elämä sai tarkoituksen, niin sitten tavallaan musta tuntuu, että mun sieltä pystyy ammentamaan niitä aiheita, mitä alkoi puhua, niin kun mä olin tullut uskoon, niin sitten mä olin mun faijalle silleen, hei, eikö sulla niitä musavehkeitä tällä? Sitten faijalle silleen, joo. Sitten mä silleen, okei, mä haluan vähän räppää. Ja sitten se niin kuin lähti tavallaan mun kohdalle. Et tavallaan niin kuin just Alvarakin sanoi, niin tavallaan, että ehkä mun kohdalle niin se vaati nimenomaan kanssa se uskon, että pystyi tavallaan lähteä liikkeelle niin kuin tommosestakin lähtökohdasta. Kela, tai niin. Deep. Mulla ei ollut mitään hajua tosta. Mä vaan niin kuin heitin esimerkkinä. Siis, joo. Siis, that's crazy. Crazy. Yes, sir. Miten toi
miten sä spredaasit sun sanomaa, koska mä oon kuullut juttua, että CPG oli tällainen aito räppibäkkiäijä. Oikeesti. Joo, no en mä tiedä, se oli mä olin kyllä, sanotaan, että se lähti tosi semmosesta niinku aito räppibäkkiä jutusta, koska muista 2016, niin ennen Kledos tuli 2017, piti name droppaa. Kledos toi vähän niinku trap wave, mutta ennen sitä musta tuntuu, että koko Suomen musa oli muuttunut vähän, juuttunut vähän semmoiseen Eminem Rihanna vaiheeseen, että kaikki niin, biisit oli niinku, että Mimmi oli kertsis. Under my umbrella. Niin, ja sit justi, tiedätkö, on nähnyt syövän elämää, syövän, niin ennen sitä, niin totta kai se oli se, mistä lähdettiin liikkeelle, mutta pakko antaa shoutout, itse asiassa meidän labelin artistit, Immanuel, ja sitten Rudolf, mä tietysti Rudolf. Niin ne oli silleen, mistä niinku lähti, että sit mä olin silleen, kun ne oli kans niinku uskos, mutta ne oli kans räppäreit. Ja ennen niitä tavallaan mulla oli silleen ihan, se oli joskus hellariskenessä, mä oon siis helluntailainen, niin siellä oli silleen, että ei oikein niinku, vähän paheksuttiin räppiä ja tälleen näin. Niin. Mut sit kun ne äijät tuli, niin ne teki tavallaan siitä niinku coolia ja aitoa. Eikä silleen, että niitä ei olisi tarvinnut tehdä uskosta coolia, vaan se miten ne teki sen, niin se oli niin aitoa. Niin sit mä vaan niinku inspiroiduin siitä, mä olin silleen, wow, mitä vitsiä. Että... Onks tää niinku I'm Boys? Joo. Okei. Okay. Kun mä muistin joskus junnu, mä oon ollut niinku legit varmaan joku 3-14. Yeah. Mä oon kävellyt Oulussa ja Rotuaarella, ja sit mä oon nähnyt jotkut räppätä Jeesuksesta. Yes, sir. Ja sit mä siihen aikaan en ollut mikään smart guy. Sitten mä kuulin jotain vittu Lil Yadista, mä olin silleen, ei no way, vittu räppää täällä Jeesuksesta. Mä vaan niinku CMH käveli vaan, ei jumaa. Joo. Ja sit mulla selvisi, että on ollut I'm Boys. Mä vaan sanoin, huu? Come on. I'm Boys, mikä se kamerois? Niin. Ja nyt ne on, tiiäks, ja sit kelakkaa, ne on nyt meidän labelillä. Tai silleen niinku, että et sit kun ne on niinku inspiroinut mua aloittaa tekee räppi, ja se lähti just siitä niinku, tupla riimi, turpa kiinni multa. Niin tavallaan sit kun se lähti sieltä, niin nyt tavallaan siihen pisteeseen, että tää kaikki on niinku johdattunut silleen, että mä oon niinku tekee niitten äijien kaa. Niin sä oot niitten pomo nyt. No, älä kerro niille, mutta ei ei, mut silleen, tiedätkö, toikin voi inspirata ihan varmasti jonkun, kun silleen, started from a bottom, now we're here. Yeah. Joo. Se on, niin. Tossa on tommonen oma skene. Niin jo. Joo, todellakin. Ja siis oikeesti, tai silleen, en mä tiedä, tää nyt, mä haluun pyöriä kuitenkin tää uskoaiheen ympäri, mutta tavallaan just toi, mikä skene niinku siellä on, tavallaan niinku gospel-rapissa Suomessa. Joo. Se on ollut aika kuollutta, mutta musta tuntuu, että tää labeli, kun se tuli, niin sen mukana, tavallaan meidän labelin visio on muutenkin, ja tavallaan ton koko homman visio on suuremmalla mittakaavalla niinku rohkaista Suomen nuoria, että on mahdollisuus tehdä musaa, koska tosi moni ajattelee, niin, että joo, tiiäks, joo, ne on vaan niille, jotka pääsee jonnekin studioille ja kaikkea muuta, mutta tavallaan se, mutta sitten kans se, että me halutaan oikeasti tavallaan, että sillä musiikilla on myöskin tarkoitus, niin tavallaan se, mistä mä niinku itsekin puhun sen uskon kautta, niin tavallaan musta tuntuu, että mitä enemmän porukkaa meillä on nyt ollut yhdessä ja me ollaan saatu, tiiäks, tavallaan sitä niinku momentumia ja niinku jotain konkreettista aikaiseksi, niin tavallaan sit sitä näkee tuolla niinku tuolla kaikissa hellaritapahtumissa, niin siellä on niin, niin paljon kaikkia junnuja, jotka on niin, niin liekeistä tavallaan silleen, ja ne niin itsekin alkaa hiffaa, että okei, että tässä on oikeasti jotain silleen, niin kuin, jotain, mitä mekin voidaan tehdä ja tälleen näin. Niin. Mä silleen, wow, että todellakin, että shoutout kaikille junnuille. Siis mun mielestä niin kuin, olemalla artisti tai joku esikuva in a way, niin se on tosi niin kuin, siistiä nähdä, että sille sun tekeminen, että se inspiroi jotain. Niin kuin, esimerkiksi mä olin vasta Oulussa keikalla, ja se oli kaksi junnua, no junnu ja junnu, mä veikkaan, että 8-19 max, ehkä 20 ehkä. Niin mä vedin keikkaa, niin tiiäks, ne silleen niin kuin lähti pomppi, niin ne lähti niin kuin oikein turn up siihen mukaan. Mä sain siitä energiaa, niin tiiäks, mä näin niinku silleen, tiiäks, kun mä hypisin lavalla VST-biisi, mä katsoin sitä yhtä äijää silmiä, niin mä näen, kun se silmät vaan vittu palaa, yeah, se vaan silleen, se kattoo mua silleen, I could be there too, you know, on the stage with you, tiiäks, se on just semmonen ilme. Ja sit tiiäks, keikan jälkeen mä kävin kiittämään, mä silleen, ei äijä, iso kiitos, että sä niinku jaksis turn upaa ja näin niinku, että kaikki muut oli vittu lame, mut shoutout sä ja sun friendit, niinku, jengi jakso hyppii. Ja sille toi niinku tosi palkitseva itse, että sille mä oon ollut siinä tilanteessa, kun mä oon ollut se junno, joka kattonut sen lavalle ollut se, yo bro, I could do this shit too. Ja tiedätkö, nyt se on vice versa, että nyt mä saatan ehkä niinku antaa jollekin se sama inspiraatio. Niin se tuntuu niinku silleen hullulta. Oh. Ja toi se juttu, että niinku tavallaan mäkin mä oon käynyt siis koko viime vuoden keikoilla kaikissa eri kirkkotapahtumissa ja tälleen kaikkea muuta. Just niinku on ollut MNF, missä on niinku monta tuhat tyyppiä, ja sitten on ollut jotain
Pieksämäkeä ja Varkautta, niin tavallaan mä menen joka keikalle sillä mentaliteetillä, että okei, että jos siellä olisi yksi junnu edes, kehen mä voin niinku vaikuttaa, tai kehen Jumala voi vaikuttaa mun kautta, ja kenen mä voin vaikuttaa niillä asioilla, mitä mä voin sanoa, niin mä oon tiedätkö, valmis menee rokkaan niin kuin mä olisin Hartwallin. Tai silleen oikeasti sillä mentaliteetillä, niin se on niin rikastuttavaa tälleen. Niin. Tai se tietysti tulee semmoinen fiilis silleen, well, you're doing more than text, you did it's before. It's more than me. Joo, että silleen... Niinpä. Mun mielestä se on ihan siistiä. Yeah. En mä tiedä, ei sitä voi muuta selittää. Shit's cool. Shit is cool. Mutta toi on, mun mielestä toi on myös sille Suomessa aika paljon sille niinku siinä, että artistit kun ne keikkailee, niin ehkä niillä on vähän liikaa semmonen, että se on vaan niinku sille niistä kiinni. Yep. Että ei oo semmoista isompaa niinkään merkitystä tai semmoista vaikutusta, niin musta toi on silleen siistiä, että niinkö on tommonen musa / uskontokulttuuri, yeah. Niin sit siinä on niinkö, siinähän on heti silleen paljon enemmän merkitystä. On ja itseasi, no mä tiedän, mä nyt, okei, okay, mä nyt sanotaan kuitenkin, että mä haluan liian semmonen yliampuva silleen, mä helposti innostun tästä jutusta, mut silleen niinku, tohon aiheeseen liittyen just tavallaan se, kun meilläkin on ollut niinku tosi monista keikat, mä rakastan keikkoja, jotka on joku tapahtuma yhteydessä. Joo. Koska yleensä sillä tapahtumalla on joku teema tai joku tarkoitus. Mä oon esimerkiksi ollut vaikka, viimeksi oli keikka semmoisessa kuin Carry the Love-tapahtuma. Se oli semmoinen niinku jenkkitiimi ja Carry the Love on tavallaan kertoo siitä, että miten me kannetaan semmoista niinku rakkautta, koska tavallaan mä uskon, että yksi merkittävimmistä tekijöistä on rakkaus myös. Joo. Ei ole tekeminen tai suoriutuminen, vaan rakkaus. Niin tavallaan just se, että jos sillä on joku tommonen, niin sit myöskin se, että sä voit sisällyttää sitä sun tavallaan niin sanottua performanssia myöskin siihen, että miten sä voit olla muuttamassa niin kuin ihmisten elämiä. Tai silleen, että esimerkiksi sit oli valtakuntatapahtuma Seinäjoella, niin sielläkin mä vähän niinku, no mä oon välillä tämmönen kunnon pastori Beike, mutta mä pidin siellä vähän niinku semmoisen alttarikutsun, kun mulla on semmoinen biisi, mikä kertoo niinku yksinäisyydestä ja kivuista ja tällaisista. Joo. Ja sit mä halusin sanoa jengille, että okei, että jos sulla on tänään täällä tiiäks, tämmösiä fiiliksiä ja sä haluat niinku, sä haluat kokea niinku vapautumista tällaisista asioista, niin tiiäks, sä voit nostaa sun käden ilmaa ja niinku, tiiäks, mä haluan sanoa tämmösen rukouksen sun puolesta. Tavallaan se, että niinku uskossa pystyy niinku myöskin ottaa ihmiset messiin ja luoda semmoisen positiivisen ilmapiiri, että ne voi myöskin tavallaan niinku ehkä tunnustaa ja myöskin antaa sydämeltä pois semmoisia asioita, jotka on tosi niinku raskauttavia. Ja sit tiiäks, mulla on semmoinen video, jengi vaan nostaa siellä käsiä ja tälleen tavallaan. Tavallaan se, että sen tematiikankin kautta niin iso impaktia, mitä me voidaan tehdä meidän musiikin kautta. Ja sen kautta, kun me oikeasti uskalletaan vaan niin kuin mennä eteenpäin tälle uskossa vaelletaan eteenpäin tälle niin tommonen esimerkki. Jep, toi on kyllä. Ja siis se, että miten toi vaatii tollaiselta yleisöltäkin ja ihmisiltä sen, että ne niinkö uskaltaa tavallaan antautua. Jep. Niin sehän on hemoa tärkeä. On, että toi on niinku... Toi on niinku semmonen. Miten onks, no mä oon tossa aika paljon pölissyt, mut miten niinku usko tai miten usko niinku näyttäytyy teidän elämässä niinku ihan yleiskäsitteen? Niin, silleen, no mä oon sanonut tässä podissa ennenkin, että et mä silleen uskon, ilmeisesti Alvarkin uskoo silleen kohtaloa. Joo. Everything happens for a reason. Me ollaan hemo fataalista. Ja siis silleen, tiiäks, mä uskon moneen eri asiaan, niinku, ne on tullut periaatteessa elämäkokemuksen kautta. Yeah. Et silleen, mun on hankala esimerkiksi uskoa tiettyihin asioihin, koska mä oon niitä ihmisiä silleen, bro, I need a proof, tiiäks. Yeah, yeah, yeah. Silleen, jos joku sanoo, että joo, Jeesuksen henki tuli minulle, joo, bro, niin tuli mullekin, come on now. Yeah. Tiiäks, silleen, siis... Receive. Niin, ja silleen, tiiäks, mä tarvin niinku konkreettista todistusta ja silleen, mä en usko raamatuihin, koska se on ihmisen kirjoittama. Silleen, totta kai niinku ihmiset on se vastalause siitä, että Jumala on puhunut jonkun kautta, mutta bro, mä voin mennä ajasta taaksepäin, mennä 200 vuotta taaksepäin, mä oon silleen, joo, Jumala puhuu mun kautta, mä y'all gotta get out of here, jättää tämän maan mulle, näin. Ja sit kaikki olisi uskonut siitä,
long story short. Silleen, mun mielestä niin kuin Raamattu, mä en usko, koska ihmiset on ollut kirjoittamassa. Yeah. Mä en usko kirkkoihin, en ala nyt sanoa tähän. ei kaikki kirkkoihin, mutta aika moneen kirkkoon mä en usko. En ala droppaa mitään, koska I don't want to be controversial. Vai pitäisikö olla? Ei, se on vapaa vaan. Okei, koska on ollut niitä Vatikaanin pappeja, jotka on hyväksikäyttänyt seksuaalisesti lapsia, ja ne on vaan siirretty toisiin kirkkoihin. Ja se on semmoinen asia, mä osaan, okei. Noi kirkot, I don't fuck with that shit. Mm-hmm. Totta kai niin kuin, voi olla silleen, että joo, nää on vaan tämmösiä, mutta ei. That happened many times, se on vaan coverattu, joten en mennä enempään controversial bagiin. Mä uskon karmaa, mä uskon everything happens for a reason. Mm. Mä uskon siihen, että jos sä teet hyvää, sä saat hyvää, jos sä teet pahaa, sä saat pahaa. Mm. Niin, joo, toi on hyvä. Mä uskon silleen 100% kultaisen sääntöön. Yeah. Teikö, hyvä esimerkki eilen. Mä makasin sohvalla mun tyttöystävän luona. Ja sit se pikkusisko on silleen muuttamassa sen luokse. Mm. Niinku kämppikseksi. Ja ne oli tuomassa muuttokuormaa. Yeah. Ja sitten mä olin silleen ihan delannut. Mä olin vetänyt just jonkun suklaalevy siinä. Ja joku 3 banaania ja tälleen näin, ja mä olin silleen, mulla oli vähän heikko happi siinä. Ja my guy was done. mikä suklaalevy? Normi, Fatsersi niin. Okay. Mä tiedätkö, you say okay. Classic. Mä sulatan sitä mikrossa ja dippaan banaania siinä. Mansikat on kanssa hyvin. Mä eilen söin 6 banaania. Banane. Ja suklaalevy. Donkey Kong. Mutta niin. Anyways, mä olin syvissä vesissä siinä sohvalla mun vatsan vieressä. Ja sitten mun tyttöystävä menee silleen auttaa. Sitten mä oon silleen, että joo, että Venä, että mäkin tuu, jeesaa, niin kantaa jotain. Sitten sanoo, että ei, niin kuin, että sulle ei ole pakko tulla, että kyllä me niin saadaan nää. Sitten mä olin silleen, että kyllä mun on pakko. Mm. Sitten se oli, että mitä meinaat, että kui sulla on pakko. Sitten mä olin silleen, kultainen sääntö. toi on hyvä. Ja tavallaan mä uskon kans, kun me annetaan, niin kyllä me kans niinku saadaan tietysti mielessä silleen. Ja niin. En mä tiedä, tavallaan okei, vielä tohon Raamattuun liittyen, mä haluan vaan sanoa yhden jutun silleen, tavallaan ihan vaan omasta statementista tai silleen. Ehkä se on just silleen, että joo, toi on ihan, totta kai ihminen kirjoittaa, mä itse niinku uskon kyllä, että tavallaan se on niinku just pyhän hengen inspiroimana, mutta vaikka se olisikin ihmisen niinku kirjoittama, niin kaikki ne asiat tavallaan rakkaudesta ja myöskin semmoisesta yleisestä niinku tavallaan hyvästä, mitä niiden asioittakin kautta voi niinku tulla ja tulee, niin mä itse omassa elämässä vaan niinku, mä oon nähnyt jotenkin sitä hyvää influenssia täällä, eikä täällä ole mikään nyt, mä en tuu aggressiivisesti. Joo, ei. Tai silleen vaan, just silleen niinku oikeasti tavallaan, niinku, mitä mä sanoin sit niinku rakkaudesta, niin musta tuntuu, että usko ja rakkaus niinku, kulkee myöskin Raamatussa käsi kädessä. Nehän kulkee kirjallisesti, yeah. Niinku, sehän on yhtiä sanoin, mitä Jeesus sanoi, bro. You gotta love. Yeah, gotta love it. Niin ja just se, että tavallaan, että eihän meidän niin kuin tavallaan tarkoitus, ainakaan no kristinuskossa sillä ei ole niin kuin ikin ollut se, että me uskotaan ihmisiä, vaan me uskotaan niin kuin tavallaan Jumalan hyvyyteen ja rakkauteen, mutta totta kai niin kuin toi controversial juttu, ihmiset tulee tekemään ihmistä, niin kuin mä puhun nyt ihmisjuttuja ja maailmallisia juttuja, ne on niin kuin huono juttu, ne tulee tekemään välttämättömästi, tai kaikista niin kuin omenapuista löytyy se yksi paha hedelmä ja tälleen. Enkä mä nyt puhu totta kai noin semmoisia juttuja, mitä pitää ottaa huomioon tälleen, mutta tavallaan just se, mä halusin vaan tuoda tämmöisen näkökulman vaan niinku tosta. Joo, of course, silleen. Se on hyvä, koska sille mulla on kyllä mä uskon, että usko on, ja se auttaa, mä oon nähnytkin, kun se on auttanut ihmisiä tosi paljon ja näin, mutta tiedätkö silleen, mulla on niin monta eri asiaa, enkä mä ala nyt tässä jankkaa niistä enempää. Ja se on hyvä, että on tiedätkö silleen mielipiteet. Vaikka ne on jyrkkiä mielipiteitä, mutta se on hyvä, että niitä on ja nehän rakentaa ihmisiä. Sitten toinen ajatus mulle tuli mieleen uskosta. Tiedättekö mikä on uskon yksi toinen käännös, tyyli olisiko se kreikaksi tai hebraaksi? Uskollisuus. Niin. Loyalty. Kelatkaa. Mutta tota mä mietin tuossa metrossa, kun me oltiin tulossa tänne. Ja sitä mä mietin, että voinko mä laittaa silleen ala-aiheeksi siihen niinku uskollisuutta. Et niinku, mut mä en laittanut sitä, koska mä kelasin, että se on ihan eri asia. It's kind of the same. Niin. Tavallaan
Joo, vitsi hauskaa, että nämä niinku linkkaantuu nämä niinku ajatuksia, mutta itse asiassa se on just tolleen, koska esimerkiksi Raamatuskin pari kertaa sanotaan silleen, mä nyt referoin Raamattua tosi paljon, mutta tavallaan kun puhutaan uskosta, niin tavallaan myöskin, että Jumalan hyvyys näyttäytyy uskosta uskoon, niin tosi monesti on silleen, no joo, usko, mutta tavallaan se on uskollisuudesta uskollisuuteen. Että tavallaan silloin, jos me vaikka uskotaan johonkin, sanotaan, että me vaikka uskotaan meidän avioliittoon tai uskotaan meidän parisuhteeseen, uskotaan niin, ihmissuhteeseen niin. Tai uskotaan meidän uraan, mitä niin. Tahansa niinku tällaista, niin ei se vaan ole se, että me uskotaan, ja se on se itsessään se juttu vaan, että meillä on uskollisuutta, sitä parisuhdetta, uskollisuutta totta. Meidän uraa kohtaan, uskollisuus siihen, loyalty to that what we are heading niin kuin for. Mm. Se, että me uskollisesti, vaikka kuinka paljon räntää tulee, tiiäks, vaikka kuinka paljon, niin kuin, sanotaan vaikka artistiudessa, vaikka kuinka paljon meidät skipataan sieltä aitoa suomiräppiä playlistiltä, tai vaikka kuinka paljon niin kuin kuraa, niin me uskollisuudessa kuljetaan eteenpäin, niin mä uskon, että se on niin kuin kans semmonen niin kuin, tavallaan. Onks mä sit niinku uskonnollinen räppäri, vaikka ei. Mä en oo uskossa. Ei, mut kun mä uskon. Niin, uskollinen räppäri, vaikka mä... Niin, uskollinen, totta kai. Sille... Siinä sulla oli bar. Jos sä oot parisuhteessa, niin sä oot uskollinen hänelle. Yes. Ja tälleen totta kai faithful ja... Mut sitten toi on hyvä pointti mun mielestä. Toi uskollisuus, koska niinku miten voi olla oma uraankin kohden uskollinen. Eikä et me fiiteille. Mut nyt tulee bars. Joo. Jos sä mietit uskollisuus englanniksi, faithful. Täynnä uskoa. Faithful. Full of faith. Yeah. Kelakkaa tota. Kelaa. Mä en oo vielä herännyt tähän päivään. Break down the bars. Mä heräsin kauan sitten. Yo. Hold on. Oh. Mikä näistä on hyvä? Hei. Mun piti antaa applaus, bro. Hei, tähän väliin laita 5 tähteä tälle podcastille. Tää viimeistään oli se kohta. Joo, tää. Mut ihan sille oikeesti, noit arvosteluja on tyyli 50 tossa meidän Spotifyssa. Mm. Ja mä tiedän, teitä on enemmän siellä kuin 50. Mm. Niin jos et ole vielä arvostellut, niin please arvostele tää podcasti 5 tähteä. Yeah. Päästään kulkeen yhdessä uskollisesti tätä matkaa eteenpäin. Kun mä sanoin, että 5 tähteä, mulla tuli se yksi vitu TikTok-biisi. 5 tähteä? Bro, okei, mä oon semmoisen I don't hate it. Mm. Mut joo. Bro, till this day, se kriippaa mun For You page. No mä auki se, that? Oh, no. Jengi on tehnyt jotain oikein. No siis, I mean, shoutout niille äille. Mm. En tunne, en tiedä, mut silleen... Niin, jotain ne on tehnyt oikein, se biisi ei vittu lähde mun For You page. Mm-hmm. Mä oon miksannut niillä äijillä kyllä hemo paljon biisiä. Okei. Joo, mutta tota... Mihin siihen uskollisuuteen? Niin, toi... Faithful. Tota... Toi uskollisuusuraa... Niin mä yleensä, siis kun mä ajattelen totakin paljon, ja just tota mun uraa uskollisuutta, niin mä oon aina miettinyt sitä niinkö intohimona. Yeah, come on. Enkä mä oon hoksannut tota uskollisuusjuttua, mutta toihan on fakta, että sulla pitää sille uskoa itteensä, mutta totta kai sulla pitää olla uskollinen myös sille sun uralle. Yeah. Ja sun tavoitteelle. Kyllä. Ja mikään noista ei tapahdu ilman intohimoa. Mm. Niin. It's the whole package. Joo. Tiedä, jos on silleen... vähän masokisti äijää tekee jotain juttuja, ihan törkeästi jotain tavoitteita kohen. Mm. Silleen, että se ei ole millään tavalla sun intohimo. Mä oon ollut joskus ehkä tolleen. Sanotaan, että mun rätte, mun musiikkiura lähti intohimosta ja... I guess, niin kuin sanot, masokistisuudesta, I guess. En mä sille oikeesti oo. Itsensäkin uuttamisesta. Mut sille bro, jos sä näkisit mun ensimmäistä 1.5 vuotta, yeah. Oh my god. Mut ehkä se on, musta tuntuu, että se on aina se, mistä se lähtee, niin se lähtee tavallaan, että sä oot se hiomaton niinku timantti. Mm. Sä oot se niinku, et sä saanut tavallaan, se matka ja kaikki mitä sä oot mennyt läpi, niin se ei oo muovannut vielä sua siihen muotoa. Tiedätkö, että tavallaan se alkaa siitä raasta, niinku tavallaan silleen, ehkä aidoimmasta paikasta. Se on se paikka, kun sä tajuat, että sä oot timantti. Mm. Tai silleen sä tajuat, bro, I could do this, I could do that, no, I could do this. Et siitä se musta tuntuu, että siitä se prosessi vasta alkaa, koska niinku mäkin sanoin, kun mä aloitin, niin vitsi,
Mulla tuli jossain puhelimessa mun eka biisi, mutta ei siinä ollut pelkki, siinä oli pelkkiä tyyli Jesus Bars, ei vaan tällä, siinä ei ollut mitään muuta. Se oli just, että mä lähdin vaan tälleen tykittää ja myös kerroin jotain, että oli ollut vaarallista elämää ja nyt sit tiiäks, nyt on elämä muuttunut ja kaikkea muuta. Joo. Mutta tavallaan silleen, että se ei ollut mitään filtteri. Niin. Enkä mä puhu nyt tavallaan, että siihen addattaisi filtteri, mutta tavallaan ehkä narratiivi oli niinku yksiselitteinen ja tälleen näin. Siis mulla tuli kunnon semmonen, this crazy, hullu ajatus. Yeah. Siis silleen, kun mä haluan miettiä, et esimerkiksi just niin kuin mun musiikisuhteen, niin se kaikki loppujen lopuksi lähti siitä, että mä uskon, että mä pystyn tekemään samalla tavalla kuin joku muu. Eli siinä tuli se, that's crazy. Yeah. Niin. Tai silleen, koska tiedätkö, mä katsoin tiettyjä artisteja Suomessa, mä uskon, että mä pystyn tekemään paljon paremmin kuin nää äijät. Ja silleen, mä en tarkoita mitään niin kuin new age äijä vai jotain tiedätkö, tai vanhoja biisi, mitä mä katsoin. Ja mä olin silleen, I could do this too. Niinpä. Samalla tavalla vakava. Koitapa samalla tavalla tavata satanan pakarikana tapakata, kun mä oon joo. Mitä? Kun pitkäs pystyt vetää tuota? Sä et ollut tietä. Tää jos pitää huoneessa, joka... Tää pitää R&B-roolia päällä, mutta joka ilta huoneessa ennen nukkumaan menoo. Samalla tavalla vakava. Tiedätkö, Beige lukee aina niinku jonkun... Virsi, eikö se ole virsi ennen kuin mennä nukkumaan, niin Jappi lukee vaan, että R-syke lyrics. Samalla tavalla vaan. R-syke. Laus kuu menee mikseti.netti ja katsoo, kuka spittaa covid. Joo, huhu. Mikä se oli, millä Sorppa teki se eka? Rapchat. Sorppa teki se ekat biisit Rapchat-sovelluksella puhelimessa. Ja kaikki mä oon lallattu jostain. Joo, niin sit mä en oo ikin kuullu Rapchat. Oli Windows XP Sonar. Mä faijan Windows XP Sonar, mikä oli joku ysäri käyttis. Oh, ja shit. Se oli kyllä aika ihmeellinen. Mä aloitin suoraan Fruity Loops. Mä olin silleen naa. Ei oo tullu sieltä. Toi on kuva. Mä oon aloittanut Audacityllä. Itse asiassa puhelimella Power Directorilla. Mä oon kuullut Power Directorista tosi aika moni. Tai joku vittu... Power Director. Joku, tiedät sä, ylipäätä niin joku vittu Photoshop tai joku vasta Adobe. Et jengi on nauhoittanut Adobella. Hei, oota, mä oon vasta tulossa siihen. Oh no. Se on vasta stage 3. Niin mä oon aloittanut Power Directorilla. No, mä äänitin sille ehkä 2 biisiä. Mä laitan sen YouTubesta tai Lil Pump tai Beat. Yeah, yeah. Sitten sit mä siirryin Audacityin. Ja siitä Adobe Auditioniin. Ja siitä sitten FL Studio. Katsotaan, jos tästä vielä edetään johonkin. Pro Garage Band. Downgrade. Joo, mä haluaisin haastata. Räppikemin liian helppoa. Joo, let's get it, Garage Band. Niin, en mä tiedä. Miten toi itsensä uskominen sitten? Silleen, jos vaikka tuntuu joskus, että ei usko itteensä. Ja ehkä vähän... Tää oli kyllähän hullu mood swingi yhtäkkiä meitä. Ei, tää on hyvä. Kunnon transite, niin vaan... Hala. Mä matchan sun vibe, hala. Okei. Okei. Ai, ja kävi laittamaan. Täällä on punaiset valot tällä hetkellä. Täällä on punaiset. Joo, that's the wrong vibe. Joo, ei. Se oli vitsi. Niin, itse se usko meni. Mitä jos menettää uskon itseensä ja... Tai en mä tiedä, menettää, jos sitä ei vaan oo. Oh my days. Don't lose that shit. Okei, no, mä rupean taas preachaan. Ei, mut siis okei, tää on ehkä hassu ajatus. Mutta, okei, vaikka mä uskon itteeni tietyn määrin, mut mä uskon enemmän siihen, mitä Jumala on asettanut muuhun. Eli tavallaan se, että siinä vaiheessa, jos mä riikaa, rupeen. Totta kai, sillä pääsee varmasti pitkälle. Et jos mä en tuomitse ketään, joka jakaa erilaisen näkymän tästä. Mutta mä oon huomannut mun omassa elämässä, että jos mä liikaa rupeen perustaa kaikkeen mun tekemistä sille, mikä mun on, niin kuin tavallaan mikä mun maksimipotentiaali on, niin mun tunteet rupeaa ottaa valtaa, ja sit tulee tosi semmoista vuoristorataa. Joo. Tai silleen, niin että sit kun mä oon up, niin let's go. Ja sit kun mä oon down, niin sit mä ihan niinku... Mä lamaannun ja kaikkea niin. Muuta. Tuo muistuttaa pariakin ihmistä, jopa itseä. Jee. Yeah. Niin tavallaan ehkä mun tapauksessa, niin mä asetan mun uskon kohteen siihen, että okei, vaikka mulla ei itsellä ole fyysisesti voimi, vaikka nyt sanotaan, että mun ääni menisi ja mun koko musaura menisi pöntöstä alas tai tälleen, niin mä uskon siihen, että
Jumalalla on kaikessa keskellä ollut, tai että Jumalalla on se voima, mihin mä voin takertua. Itse asiassa mä viimeiskin puhuin tästä, mutta tavallaan se, että mun uskossa se on silleen, että kaikki, niin kuin mä sanoin viimeksi, että kaikki muu tavallaan silloin, kun mä uskoin vaan itteni, tuntuu vaan juoksuhiekalta, että mä vajoan sinä aina välillä. Välillä mä saan jotkut hyvät bootsit jalkaan, mä kestän ehkä hetken. Mutta silloin, kun mä uskon, mun uskon kallio, itse asiassa niin kuin Raamatussakin sanotaan, että se on niin kuin kallio, kun sä rakennat sun talon kalliolle, niin tavallaan silloin vaikka koko hökkeli niin kuin iskisi tosi iso myrsky, vaikka mua biitottaisi alas, niin se kallio on semmoinen asia, mistä mä en niin kuin mene enää alemmas, vaan kaikki niin kuin rakentuu sen ylle. Eli tavallaan just se, että ei mua niin kuin tavallaan, mä oon sanonut tuon aikaisemmin, tää on ehkä vähän silleen raju statementti siinä mielessä, että ei tää on niin kuin länsimaiselle ajattelulle ehkä olennaista, mutta mulle, mun musaura, mun työ, mun kaikki nämä tämmöiset hienot asiat, mitä mulla on, niin mä oon semmoisessa tilanteessa tällä hetkellä elämässä, että ihan mielihyvin, ne on semmoisia asioita, jotka on mahdollista, mun pitää tiedostaa se fakta, että se on mahdollista, että ne voidaan viedä multa pois. Ne on katoavia asioita. Mutta ainut juttu, sanotaan, että vaikka multa katkaistaisi kaikki raajat ja kaikkea muuta, vaikka mä makaisin jossain ihan köyhänä, torpattuna jonnekin, totta kai inhimillisesti, again, tosi ikävä tilanne, mut silti, mulla on usko siihen, että Jumalais mä riitän ja mä oon rakastettu, vaikka mä en tekisi mitään. Koska ehkä musta tuntuu, että se on niinku tämän ajan ongelma. 2023-luvun ongelma on se, että kaikesta mitä ihminen tekee, niin sitten tehdään identiteettikysymys. Eli niinku ihmisten identiteetti perustuu vaan sille, mitä ne tekee. Ja se vaihtelee. Joskus ne tekee duunia, joskus ne tekee musaa, joskus ne on vaikka tiedätkö, aviomiehiä, joskus ne on vaikka kaikki eri rooleja, mitä meillä on elämässä. Eli sanot, sori kun keskeltä, sanot periaatteessa sen, että ihan sama mitä ihminen tekee, niin se on nykyään laitettu silleen, että sä tuot sun koko vitun persoona siihen. Tai se on niinku ihminen perustaa just persoona niin. Että mitä sitten tapahtuu, jos sulta viedään se pois. Yeah. Niin. Niin tavallaan ehkä mä oon itse siinä pisteessä, että viekää vaan. tai sille mun mielestä toi on terveellistä silleen, että sä tiedostat sen, että joo, mä teen tätä, mutta mä oon silti mä, vaikka mut viien toi ja tää ja tuo, koska sillä nyt mä aloin miettiä. Mieti, kun surullista se on, kun sanotaan, sä et musaa, sanotaan, paska keissi, sulla tuli joku kurkunkaan, sä et pysty enää laulaa, sä et pysty räppää. Yep. Niin siis everything is gone, niin kuin sulla ei ole mitään enää. Ja toi pisti meitä miettiä, että silleen wow. Ja sit sama juttu on toistepäin. Mä tiedän, mä oon puhunut tästä tosi kauan, mutta silleen, että sit jos vaikka mä teen jonkun virheen, mä teen jotain huonosti, tai että mä joudun vaikka linnaa, tai että et mä teen jotain tosi semmoista, mikä satuttaa jotain. Peruuttamatonta. Mistä. Niin. Tai sanotaan ihan ääripäästä toiseen ääripäähän. Niin mä tiedän silloinkin, että mun identiteetti ei perustu siihen asiaan. Mä en oo vaikka, sanotaan, että mä vaikka loukkaan mun sanalla jotain toista ihmistä. Tai sanotaan, mä menen niin radikaaliksi jo, että mä uskon niinku tavallaan siihen, että jos mä teen oikeasti jotain silleen, mikä saattaa mut jonnekin vankilaa, niin silti mä tiedän, että ei se ole se mun identiteetti. Kun mun identiteetti mun tapauksessa, mistä mä oon löytänyt sen, että mä oon aina rakas poika. Mä oon aina semmonen, joka voi tavallaan kaikki riisyttynä pois. Mä oon aina Jumalalle rakas lapsi ja mä oon Joel, jonka hän on niinku asettanut tähän ei olemaan näitä kaikkia hienoja juttuja, mitkä on tullut sen mukana, kun mä oon tavallaan ollut avoin, mut mä oon se, tavallaan mä oon se, kuka mä oon, niin molemmissa puolissa. Jotenkin tolleen mä sen niinku, mä oon sen löytänyt. Ainakin sille sain näkemystä nyt vähän, erilaista näkemystä ja ymmärrystä, et sille että jos jollain, pistää miettiä. Jos jollain ei ole vielä semmoinen eksistentiaalinen kriisi, niin nyt. Viimeistään. Niin. Jengiltä tulee podcast jälkeen. Who am I? Why am I here? Niin. Ja sit ehkä se oli niinku hyvä. Onko tämä simulaatio? Ja se on niinku hyvä, koska sinänsä sit, mä itse asiassa eilen luin kanssa Raamattua ennen kuin mä niinku menin nukkuun, niin siellä oli tuli joku semmoinen kohta, että mä en ole mitään ja se on niinku ok. Tai mä muistan tarkalleen, mikä se kohta oli. Mun mielestä se oli niinku Galatalaiskirjassa, niin kuin jossain 6. luvussa tai jotain sellaista. Itse asiassa mä etin sen tätä teille tästä ihan vaan referoidakseni. Niin kysymys, koska sä oot tosi uskonnollinen. MP, kaikki ristiretket sun muut. Ristiretki oli ihmisen keino käyttää uskontoa hyväksi lukea
jotain sellaista, mikä oikeasti ei olisi pitänyt tapahtua. Ne käytti hyväksi sitä, että okei, no meillä on tämmöinen uskonnollinen syy, me mennään tekemään hyvää, mutta sitten jäbät meni sinne ja joo, sille kill in the name of Jesus Christ. No, what? No, that's not God approved. Exactly. Mäkin siis silleen, tiiäks, kun tuo oli semmoinen yksi juttu, mikä sai mut sille niinku kyseenalaistamaan vähän nuorempana niinku kirkkoja sun muut, kun mä katsoin, mä en muista mitään sarjaa, mutta ne oli niinku kirkoherroja, eli ne oli niinku ritarikunta. Ja siellä jengi legit vaan lähti tietysti sille ryövää niinku ei-kristinusko ihmisiä siellä, jotain just jotain Jerusalem, järä. Yeah. Ja sit mä vaan olin siinä silleen, hold on, te menette tappaa Jumalan nimessä. Sille, mut just 5 seconds before that, te luhitte rahapattua ja siellä oli älä tapaa, älä ryö. Toi on just se, kun tavallaan sit kun tulee hallitusvallet ja näin, niin sitten ihmiset yrittää oikeuttaa kaikkea. Mm. Ja sit siellä on joku ylipappi, joka sille, ei tää on okei, okay, tää on okei. Okay. Ihmisyyttä. Mut joo, mä oon sitä mieltä, että toi on niinku ihmisyyttä. Tai silleen niinku facts. Sehän on. Mut jos sitä et mindaa, niin mulla olisi tässä yksi kohta. Niin tää on just, eilen mä kirjoitin muistiinpanoja kirje kalatalaisille luku 6. Ja tässä on niinku, okei, tässä ensinnäkin on silleen, että kantakaa toistenne kuormia, niin täytätte Kristuksen lain. Mut sit tulee kolmonen. Jos joku luulee olevansa jotakin, vaikka ei ole mitään, hän pettää itsensä. Tutkikoon kukin omat tekonsa, silloin hänellä on kerskumista vain siitä, mitä hän itse on, vertaamatta itseään toisiin, sillä jokaisen on kannettava oma taakkansa. Hmm. Niin tavallaan toikin oli silleen, että kun tiiäks, tää yhteiskunta on semmoinen tosi me verrataan tosi paljon. Joo, silleen, kilpailullinen. Mutta tavallaan silleen, että myöskin se, että jos joku toinen tekee jotain, niin hold on. Onks mulla varaa sanoa tohon niinku silleen? Tavallaan mulla on mun omat jutut kuitenkin silleen, niin. Tavallaan jotenkin toi oli mulle kans silleen niinku eilen silleen wow. Mun mielestä silleen mielipiteet voi olla kaikesta, mut kaikkeen ei silleen. Sä voit kommentoida kaikkeen, mut sä et voi olla silleen, että joo, ottaa silleen. What's the word? Mitä tähän voi sanoa silleen? Sä voit kommentoida kaikkeen, mut niinku sanoit, että ei oo varaa olla niinku puhua kaikesta. Mm. Kaikki ei ole hedelmällistä. Kyllä. Et sille, mäkin tiedän yhden mun vanhan kaverin, joka oli semmonen, että se niinku aina vertasi niinku sille kaikkia. Sille vaikka se, tiedätkö sä, me ollaan sunkaan samassa tilassa, niin se alkaisi vertailemaan meitä, että no, tolla on ton verrasti, niin it doesn't matter, sille ei tarvi. Niinku se, why? Ja sit ylipäätään ehkä semmonen kaksinaismoraalismi. Et onks varaa sanoa. Kyllä nykyään törmää aika paljon siihen, että silleen sanotaan, että et kato nyt toi tekee tolleen, sit et ite silleen. Jep. Niin silleen, onko sun varaa sanoa? Niin. Joo, toi on kyllä niin totta. Joo, ja siinä on niinku, musta tuntuu, ja toi vertailujuttukin, kun musta tuntuu, että jengi ei näe sitä. Et tavallaan me ollaan niin erilaisia siksi, että me voidaan olla yhdessä jotain, joka rakentuu. Mm. Tiedäks? Vähän niinku puussa on eri elementtejä, juuret on, runko on, latvat on, lehdet on, kaikkea muuta. Mutta tavallaan, okei, Raamatus. Taas Raamatusta puhutaan niinku tavallaan, että me ollaan niinku Kristuksen keho, että Kristus on se pää ja me ollaan se keho, mutta tavallaan sekin, että me eihän jalka voi tehdä sitä, mitä käsi tekee, eikä tiedäks erikseen. Niin tavallaan siksi on niin monta, pitää oppia katsoa siitä perspektiivistä, että bigger joo, picture. Niin, ehkä joku on tiedäks siivoaja, mutta silti se muuttaa elämiä tuolla tiedäkö menemään. Shout out tokeja tälleen. Joo! Joo, Brody getting smoked out here. Tällä, ei, mutta mä tarkoitan silleen niinku, että ei, toi oli ihan asiaton kommentti. Ei, toi oli hauska, mutta mä lupaan, toki tulee nauraa. Joo, mä tiiin, mut silleen, ei, shoutout mä, mut silleen mä tarkoitan sitä, että meillä on, kun alkaa vertailla ihmisiä, niin totta kai sä löydät eriävää. Of course. Sä löydät, koska jokaisen teon ja sanan takana on joku asia. Ja kaikki johtuu jostakin. Ja mun mielestä sille se on se rikkaus, sille the difference. Yeah. Et sille. Joo, sä voit olla miljonääri jostakin vitun rikkaasta perheestä, sulla on koko elämä hyviä näin, mutta tiedätkö sä et ole tyytyväinen siihen elämään. No. Ja sit voi olla joku naapurin Santeri, joka on ollut 12 vuotta vittu ollut panimolla duunis, ja se rakastaa sitä työtä koko sydämestä, tiedätkö sille, että se on silleen, että I'm doing something bigger here, I'm making good fucking beer. Niin tiedätkö sille, että mun mielestä niinku just se, mistä sanot kauan sitten, että sun pitää löytää sun oma purpose, ja tää ei välttämättä tarkoita, että sun pitää olla niinku uskonnollinen, mun mielestä silleen, että jonkun purpose voi olla auttaa muita. Jonkun purpose voi tehdä kaljaa. Jonkun purpose voi olla siivota. Sille make sure, että ensi kerralla, kun joku menee istumapissalle, niin se penkki on it's clean. Fresh. Niin. Niin sille joo. Yeah. Erilaisuus on mun mielestä lahja ja kauneutta. Yes, sir. Mä aloin miettiin tota
tota, että sille mitä jos ei usko itteensä. Mm. Että tota, jos niinkö... Tää on mitä mulle sanottiin, keskeytän. Mulle sanottiin, että miten sä ootat kukaan muu uskoa sun, jos sä et usko itteensä. Mm. Siis joo joo, ja toi pätee sille monessa asiassa, esimerkiksi rakkaudessa. Mm. Mutta tota, se, jos sä menetät ittees usko, niin ei sen kuulu tuntua siltä, että sä menetit kaiken. Mm. Ja, tiedätkö, siksi, kun on jotakin asioita, muitakin asioita kuin sä itse, mihin sä uskot, yeah. Sille on se sitten niin kuin mulla kohtalo. Mm. Ja se, että kaikki tapahtuu tarkoituksella ja tälleen, niin se, jos sä uskot siihen, niin se sun uskon menettäminen ittees on myös tarkoituksellista. Mm. Ja että se vie sut johonkin paikkaan, missä sä tulet olemaan ehkä onnellinen jatkossa. Mm. Kun sä nyt koet tollasta. Miten sä päädyt niinku uskoa tuohon asiaan? Niin just niinku periaatteessa, että kaikki tapahtuu for a reason. Missä sulle lähti se? Mä oon selittänyt tän kyllä, mutta nopeasti. Yeah. Mulla on ollut tää tota, kantapäävaiva, siis mun koko elämä. Joo, nyt mä muistin jo. Ja tota, nää on siis piinannut mua silleen, että mä en oo pystynyt seistä aika ajoin tai kävellä pitempiä matkoja. Ja ne on ollut semmonen selittämätön vaiva, mistä ollaan tosi monien niin kuin lääkäreiden ja fyssäreiden ja jalkaterässpedialistien kanssa ja ortopedien kanssa käyty keskusteluja läpi ja tälleen, niin tota... Mut sitten, kun ne on piinannut mua niin pitkään, niin sit ne tekee mulle semmosen keskellä jossakin Kajaanin metsässä armeijassa, että ne vaan on silleen, että okei, nyt ei enää, nyt lähde pois täältä. Ja sit mä oon silleen, että tota, sanoin jollekin, että mulla pitää päästä pois, että mulla niinku oikeesti sattuu niin paljon, mm. että mä en pysty olemaan täällä nyt. Ja sit mä lähdin pois sieltä, sitä alettiin tutkia sit siellä lisää ja mä pääsin sitten aiemmin armeijasta pois, puoli vuotta aiemmin. Ja se sitten toi mun elämään kaiken, mitä mulla on nyt. Mä asun Helsingissä, mä oon rakastunut. Come on. Kiitos. Mulla on parisuhe. Ole hyvä. Mä oon tyttöystävä. Me ollaan äänittämässä tätä podcastia tällä niin, hetkellä. Niin, totta. Musta tuntuu, että nytkin sä oot sille grateful pienistäkin asioista. Tai silleen, se kuulostaa siltä. Niin. Että, tiedäks, itse ei ennen osannut olla grateful pienistä asioista. Niinpä. Mutta nykyään osaa arvostaa noita. Ja toi on tosi tärkeetä mun mielestä siis miettiä tommosia juttuja. Ja silloin kun mä älysin ton, eli joulukuussa vasta, niin mä menin niin syviin vesiin tosta kyllä. Että se miten joku on piinannut mua, tällainen terveyshaitta. Turned out to be a blessing in a way. Niin, nimenomaan. Että miten tota, se on siirtynyt sitten, semmonen mun kirous siihen, että mun elämä on ihan jotain muuta, mitä mä olisin voinut ajatella. Mm. Mut mun mielestä sille, toi on kyllä hyvä syy alkaa uskomaan, että everything happens for a reason. Yeah, totta. Niinpä. Joo, ja toi on totta. Ja sit tosta vielä vähän eteenpäin semmonen lause, että everyone is going somewhere, but not everyone is going somewhere with a purpose. Mm. Niinpä. Kaikki tapahtuu syystä, mutta what's the reason, man? Siis, toi on diippi. Koska silleen, mä mä uskon myös siihen everything happens for a reason, koska on tapahtunut semmosia asioita mulle, mitä mä en tähänkään päivään asti pysty sille selittämään. En mä pysty selittämään, tietysti joku kysyy, joo, miten susta Natlovelista on tullut niinku friendei? Bro, I cannot explain, it just happened. Silleen, joo, mä unelmoin junnun tosta niinku every fucking day, ja silleen niinku ehkä manifestasin loukin noi asiat, mut silleen, mulla on tapahtunut asioita, which I cannot explain, ja ne on niinku johdattanut mua tänne, ja niitten niinku tapahtumien perusteella mä oon ymmärtänyt, että bro, I can do anything. Tai silleen, if I put my mind to it, ja mä uskon tarpeeksi paljon siihen, ja mä niinku loukin manifestaan sen, it will happen. Mm. Se saattaa tapahtua huomen, yli huomen, vuoden päästä, viikon päästä, mut it will. Mm. Ehkä se on just se johdatus siihen, että silleen, miten... Johdatus, se on key word. Joo, niin miten silleen asiat johdattaa toiseen asiaan. Mm. Ja miten mun kantapäät johdatti mut Helsinkiin.
Jakson nimi, miten mun kantapäät johti mut Helsinki. Silleen, äijät, mä oon oppinut nää asiat kantapään kautta. Lie down. Oh my god. Ekan kerran se natsas. I don't know. No joo, totta. Todellakin. Mä lupaan, jos Rono olisi täältä, menisi liian tyhmäksi. Totta. Se olisi koko ajan. Sorpon pitäisi istua jossakin huoneen toisella puolella. Kaukana tosta vehkeestä. Manager. Kyllä, se on se johdatus. Kauan sulla on ollut se, niinku, se juttu? Niin kauan kuin mä muistan. Damn, man. That's tough. Ja toi jo silleen, mä oon vasta älynnyt sen, tiedätkö, ehkä joskus 2020, että hei, kaikilla ei satukaan näin paljon. Mä, tiedätkö, mä oltiin jossain festareilla tai jotain, ja mä en pystynyt olemaan siellä yleisössä ja tälleen, että mun on pakko päästä istumaan, että mä pysty seisoon tai kävelee. Niin mä oon silleen luullut, että kaikilla muillakin sattuu, mutta ne vaan haluaa pitää hauskaa, niin ne on tuolla. Kela tässä. Fucked. Yeah. Ja tota, sit mä oon vaan ollut silleen, damn, mä oon heikko, että munkin pitää olla täällä, että en mä voi lähteä pois silleen, että niin. Kaikilla muillakin käy kipeä. Siis Kela, äijä sille pistänyt itsensä, että the craziest pain of life, ja ajatellut, kaikilla muillakin on tää, ja mä en oo heikko. Totta. Ja toi, sit kun mä menen ekaa kertaa jollekin ortopedille, niin se tsekkaa noita mun kantapäitä, ja ne on silleen, että et joo, että on tiekkö, sulla on tää rasvapatja täältä vähän niinku silleen, sitä ei oo oikee. Että se on niinku lähtenyt tänne sun kantaluun sivuille, eikä tohon kantaluun alle. Yeah. Niin se on vähän sama asia, kun sä kävelisit näillä sun kyynärpäillä. Oh my god. It's crazy. Joo. Mut sitten joku on taas sanonut silleen vastaan se joku jalkaterä-spesialisti, että ei oo ehkä ihan... I don't know about it. Joo, ja sitten pari fyssäriä on sanonut, että joo, sä kävelet väärin, ja sitten toinen fyssäri on taas sanonut, että sä kävelet tällä tavalla väärin. Sitten mä nykyään kävelen siis uudella tavalla. Mä oon opetellut kävelee silleen, tai opetellut kävelee uudestaan. Mm. Totta. Ei nykyään creep walkia. Joo. Kaksi kertaa on silleen... Äijä menee itään ja englannin silleen, mitä? What? Kuka opetti? Aivan, ei. What's bracking? Yeah, what cracking? Yeah. Eikö niin, bracking? Kaksi kertaa mä oon silleen, tai ottanut semmoisen uuden kävelytyyli. Yeah. Mut joo, en mä tiedä. Se on sitten. Se on huomattu noissa uusissa hienoissa Cartel Point Guard mainoksissa. Yeah, come on. Näkyy teeks leffa, movie. Ei, niissä on kyllä se meidän NPC-kävelyt, pakko myöntää. Se näyttää hienolta. Mulle tuli vähän crazy idis mieleen, nyt kun puhutaan uskosta muutenkin, niin would you mind if I pray for your leg? Niin, jos mä rukoilisin jalan puolesta. Totta kai. Koska mä uskon, että äijä myöskin voi saavuttaa niinku vapauden tosta jutusta ja tälleen näin. Niin mä ajattelin, en mä tiedä, jotenkin tuli vaan tämmöinen. Mä lupaan, jos Japin jalka parantuu, mä lupaan, mä liitun taas kirkkoon ja mä alan käymään joka sunnuntai kirkossa. Okei. Okay. Hei, anna sun jalka tänne, niin jos mä saan laskea kädessä, onks missä se paikka? Kantaluu. Okei. Okay. Mä en nyt aio sanoa mitään hirveän monimutkaista. Mä sanon vaan tälleen, että niin kuin sanaskin sanotaan, että nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. He laskevat kätensä sairauden ylle ja ne paremmat. Niin tässä hetkessä mä lasken kädet, Japi, kantaluu ylle ja julistan vaan, että Jeesuksen nimessä parane. Kiitos Herra siitä, että kaikki kipu lähtee pois, kaikki rasvaontelut, kaikki asiat saa mennä paikoilleen. Ja Japi sanotti elämästä, Herra, sun rakkana lapsena. Ja tää jalka saa tulla täysin terpeeksi, joten tässä hetkessä täytä sun lämmöllä ja sun korjauksella tää jalka. Ja kiitos Jeesus siitä, että jalka ja molemmat jalat saa tulla täysin terveeksi. Tässä hetkessä mä rukoilen, mä julistan vaan rakkautta jalan ylle ja sä oot täysin terve. In Jesus name, amen. Amen. Yes sir. Amen. Yes sir, yes sir, yes sir. Kiitos. Jos Japin jalka parantuu, you know where I'm at. Just näin, we be praying. Mä lupaan. Siis oikeesti, jos sun jalka parantuu, bro. I made a promise. Se on siinä. Mä en tiedä, tuli vaan mieleen, koska mä, tiedätkö, puhutaan uskosta. Mä uskon, että se voi parantua, niin let's get it. jos tää oikeesti toimii, trust me, mä, bro, se on siinä. Yes, sir. Vitsi. Changed man. Mä mietin, kun pääsit uskallamaan kysymys. Hey, let's go for it. Niin, damn. Oikeesti vitu jees. Yes, sir. Mut toi... Mä oon siis tommosissa asioissa niinkö... Siis mä uskon siis tollasiin juttuihin. Yeah. Mut mä uskon, että tiedätkö, tommoset asiat liittyy niin paljon siihen ihmismieleen, et silleen miten mieli reagoi siihen. Vähän niinku placebo-efekti. Niin, miten sä otat vastaan tollaset jutut. Mut mä kyllä uskon tollasiin juttuihin ja sitten... No, mitä mulla oli mielessä? Mulla on ainakin asia, jos mä voin keskeyttää tähän välillä. Anna mennä vaan.
mä uskon itse niinku tosi paljon kaikkeen yliluonnolliseen. Mä en tiedä, onko se mun kulttuuritausta tai ei. Mm. Mut esimerkiksi niinku mun niinku great grandma oli niinku kylähiiler ja ennustaja. Mm. Mm. Ja no, mä en ole ollut olemassa, en ollut todistamassa, mä en ole tuntenut häntä, koska mä oli vielä swimming in the balls siihen aikaan. Mut mä oon kuullut paljon tarinoita niinku just mummilta ja näin. Ja it's been kind of crazy story. Silleen, tiiäks, mä oon kuunnellut, mä oon miettinyt, että joo, shoutout, mummo keksinyt ihan hullun, tiedätkö, iltatarina. Ja sit mä oon joskus mummilla ollut, että joo, haluut sä kertoa sen tarinan, minkä sä joskus keksit, vaan se on niinku ihan niinku mun äidiltä. Niin silleen, että se on tullut mun äidiltä, että se on niinku silleen, that's real shit. Ja sit mä oon ollut silleen, ei no way. Ja sit tiiätsä, nyt vanhempana kun miettii, niin I don't know, siis jos on, niin no Yeah. Joo, ja kyllä, en mä tiedä, kyllä tiiäks, tuolla meidänkin piireissä on silleen, en mä tiedä, ei ne ole mitään, itse asiassa nyt kun puhutaan tästä aiheesta, niin tavallaan niinku Raamatussa siitä sanotaan, että se on niinku vähän niinku parantamisen armolahja, ja sit kun sä sanoit siitä, mä muistan mikä se toinen juttu oli, se oli joku, ennustaja. Niin se on vähän niinku prophetic armolahja, niin tavallaan musta tuntuu, että mä en halua heittää liian crazyksi, mutta musta tuntuu, että mulla on kanssa itsellä ehkä ollut vähän molempia silleen, tai esimerkiksi mä oon parin tyyppi puolesta just rukoillut, esimerkiksi tuolla Carry Love-tapahtumassa, niin siellä oli semmoinen tyttö, ketä sanoi, että silloin oli, kun meillä oli semmoinen tilaisuus, ja mä olin vähän niin kuin rukouspalvelutiimin johtaja siinä. Niin. Sitten siellä oli semmoinen tyttö, siellä tuli aina, sanottiin, että jos sulla on tämmöinen ongelma, niin nosta kädet, niin jengi tulee rukoille sun puolesta. Sitten siellä oli semmoinen tyttö, joka sanoi, että sillä oli ollut siellä niin kuin rangassa joku ongelma, että aina kun se liikkuu vähän liikaa, niin sattuu ihan törkeen paljon ja tälleen. Ja sitten mä ja pari mun frendiä mentiin siihen, ja me rukoiltiin just tolleen samalla, mitä mä rukoilin Japin puolesta, niin rukoiltiin sen puolesta. Ja sitten tää tyttö oli yhtäkkiä silleen, tai sen rukouksen jälkeen se oli se, ei vitsi, ei satu enää yhtään. Ja tälleen näin, ja se, mä tiedän, te puhutte ehkä siitä placebo-efektistä tai siis tälle. Joo, ja siis tietysti toi on juttu, mikä on saanut mut miettiä silleen, että teknisesti ihan mikä vaan on silleen mahdollista. Anything is possible. Niin, siis ton placebo-efektin takia, koska jos se nyt oikeesti silleen toimii, koska mä oon nähnyt sen tutkimuksen, missä tuotiin 5 ja 5 lasia. 5 niistä lasista oli vodkaa, ne oli vettä. Nää, jotka joi vettä, oli kännissä. Koska niille uskoteltiin, että on vittu viinaa. Niin sille I don't know, mut it sure sounds like yes, it. Sir. Se, että joku rukoilee ja koskee, ellei se on just se, tai sitten se on placebo-efekti, mut any case, toi on niinku, how can you explain that? Niinpä. Kyllä, mut en mä tiedä tollasia, kyllä mä oon niinku, sanotaan, että kyllä mä oon nähnyt tommosia juttuja silleen, omiin silmiin. Niin. Mä voin selittää niitä, mut silleen, mä oon silleen, okei, okay, god did. Vitsi. On ollut kyllä melkoinen jakso. Ollut kyllä, silleen ihan hullui kelloi. Yeah, voitais alkaa laittaa pakettiin. Mä oon kyllä samaa mieltä, mut mä oon kiitollinen, tiiäks, äijistä, että pääsi tänne juttelemaan ja mä toivon, että tää voisi olla myöskin, ja mä toivon myöskin, että nämä teidän for real jaksot voisi olla semmoisia, jotka saa ihmisiä miettiä niin kuin elämää syvemmin. Niinpä. Vähän tiiäks, niin kuin for real oikeasti silleen, että mitä elämän syvyyksistä löytyy, koska tosi monet, me ollaan vaan pintaliitossa täällä, tiiäkkö, silleen, me ollaan arkisissa asioissa, mutta sitten kun me oikeasti ruvetaan vähän pysähtyä ja miettiä, että okei, mistäköhän kaikki nämä asiat niin kuin johtuu ja miksi mun elämä on tällaista, niin mä toivon, että tämä podcast voisi kanssa aiheuttaa sellaista niin kuin mietintää. Yep. Mä uskon, että se aiheuttaa. Kyllä. Usko. Ooh, keyword. Yeah. Hullu ikeloi. Ei mitään, kiitti Beigelle. Ja kiitos, Beige. Kiitos ajat. Oli mukava have you out here. Yes sir, I'm a free Rona. Joo. Rona vaan nyt, I'm locked up. Skidi mainos, Cartel Point Cards Collection. Pau. On nyt ulkona. Eli uusia vaatteita. Cartelfee.com löytyy verkkokauppa. Siellä on. Yeah. Käykää tsekkaa, jos on mieleistä, niin sit voitte ostaa meidän toimintaa. Brody, se pitää olla yo. Mail on tällä hetkellä the drippiest shit out. Woo! Tää oli 100% Oulus. Miten ne? Do it. Okei, no niin. Nää vaatteet. Sama. On hemolaadukkaita. Pau. Nää on siis, nää on 85% luomupuuvillaa. Eri puhuu! Kuulit. Pau. 15% eli se jäljelle jäävä määrä on kierrätettyä polyesteriä. Kierrätetty. Joo, kierrätetty. Onko sun juttu kierrätetty? Ei vitus. Damn, yeah.
ne vaatteet, mitä sulla on päällä, sä voit tsekata niistä pesulapuista, mitä ne on, mutta ne ei ole tätä. Ja don't know. Ja te tunnette sen, kun te laitatte päälle, yeah, että mitä tää on. Yeah. Facts. Nämä printit näissä on ommeltu, nämä on broderattu ja delicious. Suomen ekat broderatut tracksuitit. Pau! Okay. Pau! Ja nämä ei ole tilattu halvalla budjetilla Kiinasta, no, niin no, kuin no. Me oltais voitu. Ne olisi voinut. Meillä oli se pöydällä, mutta me ei tehty sitä. We didn't. But they didn't. Nämä on tehty oululaisessa ompelimassa. Pau. Suomen New York. Eikö se ole Chicago? Mulla sanoo, että se on Chicago. Lahti. Niin. On kefe. Joo. Eettisiä juttuja. Exactly. Joten go get yourself some drip, point guard, kartel, pau. Ja törkeä halpoin muuta. 50 housut, 50 huppari. Hei, mulla on semmonen ehdotus vielä tähän loppuun. I wanna close out with prayer. Mä ajattelin, nyt kun puhuttu uskosta, niin mä sanon tämmösen kivan jutun. Ja jätetään katsojalle sit muhinoimaan nää jutut tälleen näin. Alright brothers. Yes. Kiitos Jeesus tästä tämän päivän episodista ja kiitos näistä upeista veljistä. Kiitos jokaisesta kuuntelijasta, joka kuuntelee tätä. Ja kiitos, että ei pelkästään nämä aiheet, mitä me puhuttiin, niin saisi vaikuttaa meidän mielessä, vaan kiitos, että jokainen, joka kuuntelee, niin saisi olla rohkaistunut miettiä syvemmälle, dig deeper. Ja joku, jos sä kuuntelet tätä ja sä oot miettinyt, että sun pitäisi ehkä lähteä etsiä tarkoitusta elämällä ja tavallaan kohdetta, mihin uskoon, niin mä rukoilen, että he vois löytää tämän episodin kautta sen, ja mä kiitän siitä, että mä saan siunaa tätä episodia, saan siunaa kaikki kuuntelijoita, että he sais löytää aitoa rauhaa, aitoa rakkautta heidän sydämiinsä, ja mä kiitän siitä, että me saadaan olla viemässä eteenpäin totuutta, for real ajatuksia, me saadaan olla viemässä eteenpäin taidetta, ja me kiitän siitä, että jokainen, joka tämän kuuntelee, sais saavuttaa samanlaisen tilan, missä ne voi mennä täysillä uskossa, uskollisuudessa eteenpäin. In Jesus' name. Amen. Amen, kiitos. Oliko se freestyle? Ja. Jesus.